Sutinen Marjatta. Paikalla. Koivula Mika. Paikalla. Vähäruka Juhani. Täällä. Grönruus Juhani. Paikalla. Kodin pilvisisko ilmoittanut Esteestä. Haapanen Jorma. Paikalla. Haapanen Lassi. Paikalla. Huhtanen Riikka. Paikalla. Juutilainen Raisa. Paikalla. Ja valtuutettu Kivenmaa Aapo ilmoittanut poissaolosta. Korkeaoja Juha. Melkein. Laino Mikko. Kyllä. Mekkonen Saku. Paikalla. Merikallio Juhani. Paikalla. Nevala Terhi. Paikalla. Nikula Häkli Tuula. Paikalla. Oksanen Juhani. Paikalla. Perttula Arto. Paikalla. Rinkkala Ari. On paikalla. Rautava Marko. Paikalla. Ränäli Pasi. Paikalla. Salmi Jesse. Paikalla. Savolainen Janne. Paikalla. Seppälä Juhani. Kyllä. Teini Pertti. Paikalla. Tuominen Eeva-Liisa. Paikalla. Välkkynen Jari-Matti. Paikalla. Ja paikalla on seuraavat varavaltuutetut. Kuulman Sanna. Paikalla. Saarinen Eeva-Liisa. Paikalla. Eli 27 yhteisö varsinaista tai varavaltuutettu. Kohta yksi kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Kutsu valtuuston kokoukseen on lähetetään 4 päivää kokousta. Ja kaupungin internetsivulla on esityslista. Ja alueelle Jokilaaksossa keskiviikkona 6.12.2017 on ilmoitus kaupungin valtuuston kokouksesta. Kaupunginhallituksen päätös ja ehdotus on, että todetaan kokouslailliseksi ja koolle kutsutuksi ja päätösvaltaisiksi. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Todetaan kokouslailliseksi, koolle kutsutuksi ja päätösvaltaisiksi. Kokouksen käsittely. Kohta 2. Pöytäkirjan tarkastaja. Tarkastusvuorossa ovat valtuutettu Saku Mehtinen ja Juhani Merikallio. Sopiiko? Eli valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Saku Mekkonen ja Juhani Merikallio. Kohta 3. Kaupunginvaltuuston jäsenen vaalikelpoisuuden muutos. Arto Kivenmaa pyytää eroa luottamustehtävistään 9.11.2017 alkaen. Kivenmaa on valittu Kokemaan kaupungin VS-vapaita päällikköksi ja menettää tästä syystä vaalikelpoisuutensa valtuutus. Ja päätösesitys on, että kaupunginhallitus päätti esittää kaupungin valtuustolle, että se 1. toteaa Aato Kivenmaan luottamustoimen kaupunginvaltuutettuna päättyneeksi 9.11.2017 alkaen vaalikelpoisuuden menetyksen johdosta. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Päätetään kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Kohta 2. Totean, että Aato Kivenmaan tilalle kaupunginvaltuustoon nousee sosiaalidemokraattien toinen varavaltuutettu Sanna Kuulman. Tervetuloa Sanna Kuulman. Keskustelu. Keskustelu päättyy. Jatkossa. Kohta 4. Kaupunginhallituksen jäsenvaalikelpoisuuden menetys ja uuden jäsenen vaali. Aako Kivenmaa pyytää eroa kaupunginhallituksen jäsenyydestä 9.11.2017 alkaen. Kuntalain 73.3 perusteella. Ja kohta 3 on, että kunnan palveluksessa oleva henkilö, joka lautakunnan esittelijänä tai muuten vastaa kunnanhallituksen käsiteltäväksi tulevien asioiden valmistelusta. Ei ole sitten enää kelpoinen tähän kaupunginhallituksen paikkaan.
Päätösesitys on, että kaupunginhallitus päätti esittää kaupungin valtuustolle, että se 1. Toteaa Aapo Kivenmaan luottamustoimen kaupunginhallituksen jäsenenä päättyneeksi vaalikelpoisuuden menetyksen johdosta. Keskustelu päättyy. Ja Aapo Kivenmaa on luottamustoimen kaupunginhallituksen jäsenenä päättynyt. Kohta 2. Valitsee vaalilla uuden jäsenen Aapo Kivenmaan tilalle kaupunginhallitukseen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Keskustelu, valtuutettu Prinkkala. Puheenjohtaja. Esitän kaupunginhallituksen varsinaiseksi jäseneksi Vesa Mäkistä ja tästä johtuen niin varallis sitten Janne Savolaista. Eli Vesa Mäkinen on ollut kaupunginhallituksen varajäsen ja nyt häntä esitetään kaupunginhallituksen varsinaiseksi jäseneksi ja hänelle pitää valita sitten varajäsen. Eli esitys on, että Vesa Mäkinen on kaupunginhallituksen varsinainen jäsen ja hänen varajäsenensä on Janne Savolainen. Muita esityksiä? Hyväksytty. Ja kohta vielä loppuun. Kohta 5. Risteen koulun toiminnan lakkauttaminen 1.8.2018. Siinä on selvittelyä asiasta ja valmistelut ovat myös saaneet liitteen palveluverkkoselvityksistä ja liitteistä ja yhteistoimintaan pöytäkirjan luottamiseen. Päätös esitys on. 1. Kaupunginhallitus päätti esittää kaupunginvaltuustolle, että se 1. päättää lakkauttaa Risteen koulun toiminnan 1.8.2018 alkaen ja 2. todeta, että Risteen koulun lakkauttaminen osana perusopetuksen palveluverkon kehittämistä on perusteltua erityisesti kaupungin talouden perusopetuksen palvelurakenteen tasapainoisen kehittämisen, mutta myös toiminnallisten seikkojen vuoksi. Keskustelu on valtuutettu Merikallio. Arvoisa puheenjohtaja, olen valtuutettu ja olemme jälleen tämän ikuisuuskysymyksen äärellä, jota koko valtuustokauden edellinen, mitä edellinen kun olen mukana, on käyty keskustelua tässä ja sille ei enää loppua koskaan tulevan. Tutkiskelin hieman yliopistotutkimuksia niin sanottujen pienten ja isojen koulujen oppimistuloksista. Ja nämä tulokset ovat niin tuoreita, että tutkimus on laitettu painoon marraskuussa ja siitä on referantti olemassa. Ja siteeraan tekstiä, joka liittyy tähän asiaan. Opetus- ja kulttuuriministeriössä työskentelevä opetusneuvos Tommi Karjalainen sanoo, että isoissa ja pienissä kouluissa opitaan periaatteessa yhtä hyvin. Karjalaisen mukaan oppilaiden koulumenestyksen suurin yksittäinen selittävä tekijä löytyy kotoa, ei suinkaan itse koulusta. Koulujen väliset erot johtuvat oppilaiden taustatekijöistä, joista suurimmat ovat vanhempien koulutus- ja sosioekonominen tausta. Nämä selittävät oppimistuloksista suurimman osan Karjalainen sanoa. Helsingin ja Tampereen yliopiston tutkimuksen mukaan koulun koolla ei ole merkitystä oppimistuloksiin. Koulun merkitys on hyvin pieni. Karjalaisen mukaan oppilaiden koulumenestyksen suurin yksittäinen selittävä tekijä löytyy kotoa. Koulujen väliset erot johtuvat oppilaiden taustatekijöistä, joista suurimmat ovat vanhempien koulutus- ja sosioekonominen tausta. Nämä selittävät oppimistuloksista suurimman osan. Myöskään luokkakoolla ei ole merkitystä oppimisen kannalta. Karjalaisen mukaan pienissä ryhmissä ei opita paremmin kuin isoissa luokissa, osin jopa päinvastoin. Tämä uusinta tutkimusta siitä, kun aina puhutaan tämmöisellä mututkimuksella, että joku pieni kouluyksikkö on semmoinen tehokkainen.
Minä on erityisesti hämmentää se, että tämä koulukeskustelu ei perustu faktoihin, vaan se perustuu semmoiseen johonkin jonkinlaiseen tuntemukseen siitä, että kun itse on käyty sieltä kyläkoulua vuosikymmeniä sitten, niin sen täytyisi jatkoa ikuisuuteen. Maailma on muuttunut ympärillä, oppimisympäristöt ovat muuttuneet, ja minä nojaisin mieluummin tällaiseen tutkimukseen kuin siihen, että minusta tuntuu siltä, että näin on. Ei päätöksen tekemiseen riitä se, että oman keittiön ikkunasta näkyvä maailma on se, jonka perusteella tehdään ratkaisuja. Sanoisinkin, että arvoisien valtuutettujen tulisi siirtyä viime vuosisadalta tälle vuosisadalle ja katsella asioita tulevaisuuteen, lopettaa tämä ainainen riitely tippukouluyksiköistä ja tehdä tulevaisuuteen suuntautuvia päätöksiä. Olen lämpöästi sen kannalla, mitä kaupungin hallitus esittää tässä pykälässä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut sekä muut läsnä olijat. Suomalainen koulutusjärjestelmä kiinnostaa maailmalla. Menestyminen PISA-tutkimuksissa on osoittanut, että suomalainen tapa opettaa on yksi parhaista maailmassa. Käytännön koulutuksessa tämä näkyy vierailupyyntöinä ja yhteistyökuvioiden valmisteluun. Esimerkiksi Kokemäen lukiolla on yhteistyöhankkeita Kiinaan, Italiaan ja Saksaan. Mikä tekee suomalaisesta koulutusjärjestelmä näin hyvä? Kokonaisuus on tietysti osiensa summa, eikä yhtä tekijää voi nostaa ainoaksi syyksi. Tasa-arvo, maksuttomuus, johon kuuluu myös ruoka- ja terveydenhuolto, sekä kohtuullisen kokoiset opetusryhmät ovat tärkeitä osatekijöitä. Nämä toteutuvat kuitenkin monissa muissakin maissa. Tärkein voimavara on ihminen, opettaja ja muu opetukseen osallistuva henkilö. Suomessa opettajien koulutus toteutui yliopistotasoisena ja siihen on edelleen riittänyt runsaasti hakijoita. Suomen kaltaisessa modernissa tietoyhteiskunnassa asiantuntijuudesta on myös maksettava asianmukainen korvaus. Yhtenäinen palkkausjärjestelmä takaa sen, että käytännössä kaikissa Suomen kouluissa on pätevä opetushenkilökunta. Koulun koolla tai sijainnilla ei ole merkitystä, niin kuin äsken kuulin. Kokemäen perusopetuksen tuntijaon mukaan käytössä on 224 tuntia. Minimivuodessa 222. Teoreettisesti voisimme siis säästää lakia rikkomatta 2 tunnin verran. Käytännössä tämä kuitenkin tarkoittaisi vaikeuksia opetuksen järjestämisessä ja lisäisi esimerkiksi kuljetuskustannuksia. Nykyisten resurssien tehokkaassa käytössä on suuri apu ollut, etenkin alakoulussa, mahdollisuus käyttää niin sanottuja jakotunteja. Näin on saatu paras mahdollinen opettajaresurssi kohdennettua sinne, missä sitä eniten tarvitaan. Näistä ja muista syistä syntyneitä korvauksia on maksettu omille opettajille, eikä opettajien määrää ole tarvinnut lisätä. Ylitunneista maksettava korvaus on pienempi kuin opetusvelvollisuuteen kuuluva korvaus, joten kaupungille on syntynyt myös säästöä tämän järjestelmän kautta. Kieltämättä opettajien palkkausjärjestelmä on monimutkainen, mutta siihen ei kuitenkaan kuntatasolla ole mahdollisuus vaikuttaa. Opetuksen järjestäminen Kokemäellä on perinteisesti laadukasta. Pienten koulujen lakkauttamiset ovat olleet perusteltuja vähenevän oppilasmäärän tai opetusympäristön heikon laadun vuoksi. Peruskoulun opettajat ja rehtorit ovat joustaneet sekä työajoissa että palkoissa kulloikseenkin taloudellisen tilanteen ja oppilasmäärän mukaan. Irtisanomisiin ei ole ollut tarvetta. Poistuma on hoidettu eläköitymisen ja määräaikaisuuksien kautta. Ja tämä kaikki on tehty niin, että oppilas on ollut keskiössä. Nyt tehtävät kouluverkkoratkaisut ovat johdonmukaista jatkettaa jo tehtyille toimille. Ratkaisu on myös oikeudenmukainen. Tärkeintä toiminta, ei rakennus. Myös tulevissa päivähoitoratkaisuissa tulee huomioida aidosti lapsen etu, fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen terveys. Näiden
ratkaisujen myötä syntyy aidosti houkutteleva, turvallinen, terveellinen kokonaisuus, joka kuntaan muuttava perhe arvostaa. Edellä mainitulle ja kokeman kaupungin taloudelliseen tilanteeseen vedoten kokoomuksen valtuutettuna kannattaa hallituksen esitystä Ristikoulun vankilaksi. Arvoisat valtuutetut, hyvää läsnä olijat. Kokemäen kaupungin perusopetuksen palveluverkkoselvitys tehtiin vuonna 2014. Selvityksen tarkoituksena oli selvittää kouluverkoston tilaa sekä tulevaisuus. Lähtökohtana oli Tulkkilan koulun peruskorjauksen tason määrittely. Olihan meillä valtuutetuilla tiedossamme hyväksytty valtion osuus 1,9 miljoonaa euroa Tulkkilan koulun peruskorjaukseen. Tulkkilan koulun hankesuunnitelmaa käsiteltäessä kaupunginvaltuuston kokouksessa 10.3.2014 pykälässä 12. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä teki kaupunginvaltuuston kokouksessa muutosesityksen, jossa esitimme sanatarkat lainaukset. Hankesuunnitelma on vaihtoehdoton ja tähtää suoraan koulujen keskittämiseen. Hankesuunnitelma tulee toteutuessaan toteuttaa siten, että tiedossa olevan 1,9 miljoonan valtionosuus kattaa noin puolet saneerauksen kokonaiskustannuksista. Esitetty liikuntahallin rakentaminen siirretään kustannussyystä erillisselvitettävien investointien listalle. Sitaatti päättyy. Hävisimme muutosesityksen äänestämällä. Jo silloin tiesimme, että Tulkkilan koulu laaja saneeraus tähtää kouluverkon keskittämiseen. 11.8.2014 kouluverkkoselvitystä käsiteltäessä kaupunginvaltuustossa totesin puheenvuorossani muun muassa seuraavaa. Mikäli kouluverkko säilytetään nykyisellään, on Tulkkilan koulun investointi roimasti ylimitoitettu. Mikäli kouluverkkoa päätetään supistaa, on taloudellisesti järkevin ratkaisumalli vaihtoehto 1, jossa jatkavat vain Tulkkilan ja Lähteenmäen koulut. Sitaatti päättyy. Halusin tuoda tätä historiaa esille, jotta muistatte, millaista keskustelua valtuustossa käytiin, kun kouluverkko saneerauksesta todellisuudessa päätettiin. Joulukuussa 2015 hyväksyttiin valtuustossa talouden tasapainottamisohjelma vuosille 2016-2019. 14.12.2015 tasapainotusohjelmassa käydyssä äänestyksessä valtuusto päätti, että Peipohjan ja Korkean koulun lopetetaan 2016 ja Risten koulun lopettaminen käynnistetään elokuussa 2017, jos oppilasmäärä laskee alle 39 oppilaan. Päätöksen mukaisesti Peipohjan ja Korkean koulu lopetettiin elokuussa 2016. Tasapainotusohjelmasta poikkeava esitys, jossa valtuusto äänestämällä totesi, ettei Risten koulua lakkauteta, vaikka oppilasmäärä oli pudonnut alle 39 oppilaan. Olimme tilanteessa, jossa talousarvio tuli tasapainottaa tavalla tai toisella. Siksi valtuusto päättikin korottaa 0,5% talousarvion tasapainottamiseksi.
Tänään meillä on taas käsiteltävänä Risten koulun lakkauttaminen. Oppilasmäärä on pudonnut syystä tai toisesta 25 oppilaaseen. Ja ennuste tulevien vuosien osalta on 19-23 oppilasta. Joulukuussa 2015 hyväksytty talouden tasapainottumisohjelma piti sisällään Risten koulun lopettamisesta aiheutuvan laskennallisen säästötavoitteen noin 250 000 €. Nyt käsiteltävänä olevassa vuoden 2018 talousarviossa on laskettu säästöksi 84 000 € Risten koulun lopettamisesta, jos lopettaminen tapahtuu 1.8.2018, kuten esityksessä on. Seuraavien vuosien laskennallinen säästö on lähes 200 000 € vuositasolla. Toin tämän päätöshistorian esille siksi, että todellisuudessa päätökset kyläkoulujen lopettamiseksi äänestettiin kaupunginvaltuustossa kokouksessa jo 10.3.2014, kun päätettiin Turkkilan koulun mittavasta remontista. Tänään, kun päätämme Risten koulun toiminnan kohtalosta, järkevät vaihtoehdot ovat todella vähissä. Vasemmistoliitto olisi halunnut säilyttää kyläkoulun Kokemäellä kylien elinvoiman mittareina. Toisin kuitenkin kävi, sillä kaupunginvaltuuston enemmistö päätti muuttaa. Nyt voimme vain todeta tämän hetken tilanteen ja toimia sen mukaisesti, mikä tässä tilanteessa tuntuu järkevämmältä toiminnalta. Kokemään kaupungin kokonaisetua ajatellen. Risten koulu säilyy, niin päätös veronkorottamisesta tehtiin kuukautta aikaisemmin kuin Risten koulun säilymisestä tehty päätös. Ja että sillä ei ole Risten koulun. Tämä säilymisen kannalta niin mitään yhteyttä sillä asialla. Ja sitten viime syksynä niin perustettiin tasapainotusryhmä 2, joka lainausmerkeissä rangaistukseksi siitä hyvästä, että Risten koulu säilyy, niin pistettiin hakemaan niitä säästöjä. Niitä tehtiin töitä sen eteen runsas 2 kuukautta. Ja nyt ne säästötoimenpiteet, mitä se ryhmä löysi ja haki, niin niitä ei ole käsitelty niin, ei kaupunginhallituksessa, ei kaupunginvaltuustossa. Ihmettelen, että näitä ei ole mitenkään huomioitu. Ja nimenomaan piti hakea säästöt Risten koulun säilymisen takia. Ja ne haettiin. Joten esitän, että Risten koulua ei tulla lakkauttaa kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan valtuutettu Rinkkalan esitystä. Valtuutettu Korkeaoja. Muutama kommentti tähän käytyyn keskusteluun. Tässä on palautettu tätä pitkää historiaa, joka koulu verkon osalta
Kokemäellä on käyty, eikä vain Kokemäellä, kyllähän tätä keskustelua on käyty laajasti ympäri Suomen ja näyttää edelleenkin jatkuvan keskustelun. Valtuutettu Merikallio aloitti tämän keskustelun vetoamalla tuoreeseen tutkimukseen siitä, minkälaisia tuloksia tutkimukset näyttävät eri oppimustulokset erilaisissa kouluissa. Tähän tutkimuksiin viittaamisessa voidaan löytää kyllä paljon muunlaisiakin tutkimuksia, että vetoaminen siihen, että se olisi tämä viimeinen tutkimus tuloksinen, olisi joku absoluuttinen totuus tässä asiassa, niin varmaankaan ei pidä paikkansa, että nopeasti tuossa kaivoin esiin semmoisen tutkimuksen, joka on otsikoitu Pieni on parempi, pienten koulujen laatu tutkimuksen valossa, ja se on vuodelta 2008, ettei nyt ihan tuota tuore, mutta joka tapauksessa niin kun, tutkimustuloksia löydetään, eikä ne olosuhteet ole oleellisesti siitä muuttunut. Et varsinaisesti näillä argumenteilla tätä Risteen koulukan lopettamispäätöstä tai jatkamispäätöstä ei mielestäni voida tehdä. Oma arvioni on se, että tämmöinen pieni koulu, pieni yhteisö on parempi oppimisympäristö, kouluympäristö alle 10-vuotiaille, yli 10-vuotiaille varmasti isommat ryhmät ja sen myötä tarjottavat mahdollisuudet ovat tuota painavat vaassa enemmän. Oleellista tietenkin on se, että minkä kokoiset ryhmät myöskin isossa koulussa on. Iso koulukin voidaan tietysti organisoida niin, että opetusryhmät ovat pieniä, mutta aika usein näin ei kuitenkaan tapahdu, vaan kun mennään isoihin kouluun, niin myöskin opetusryhmät ovat isoja. Tämä on tietysti erityisesti kustannuskysymys. Tämä tulee sitten tähän historiaan. Meillähän on käyty monia kierroksia ja kouluverkon supistamiseksi. Itsekin olin silloin koululautakunnan puheenjohtaja, kun tehtiin aika iso remontti näissä kouluverkossa. Lopetettiin monta koulua. Koulutuslautakunta tai koululautakunta taisi silloin olla niin valmisteli asiaa siltä pohjalta, että asiassa tietysti peruslähtökohtana oli oppilasmäärät ja oppilasennusteet, siis tämä oli siellä jo 1980-luvulla, kun tämä kierros käytiin. Ja samalla kyllä tarkasteltiin sitten koulujen roolia, pienten koulujen roolia sen kyläyhteisön toimivuuden näkökulmasta ja annettiin painoa ei ainoastaan näille varsinaisille koulun opetustehtävälle, vaan näille muillekin tehtäville. Ja tällaisella tuota tarkastelulla saatiin sitten erilaiset painot eri tuota kouluille, joka sitten käytännössä johti siihen, että muutamat koulut, jotka sijaitsivat tässä kuntakeskuksen lähistöllä, Kakkulaisten koulu ja Järilän koulu lähellä Peipohjaa, tulivat lakkautuslistalle, vaikka oppilasmäärien ja ehkä muiden tekijöiden osalta eivät olisi olleet niin kuin listalla ensimmäisiä. Mutta nämä muut painotukset johtivat sitten siihen, että tämä järjestys muodostui sellaiseksi kuin muodostui. Myöhemmissä tarkasteluissa ei ole annettu painoa sille, että koululla on näitä muita tehtäviä. Ja niin kuin valtuutettu Oksanen omassa puheenvuorossaan selvitti, niin tämä viimeinen kouluverkkoselvitys sen osalta todella
ratkaiseva päätös oli itse asiassa tehty ennen kuin kouluverkkoselvitys tehtiin, eli laaja Tulkkilan koulun saneeraus, joka viitoitti tietä sille, että siitä muodostui niin kuin, tai siitä muodostui sen päätöksen myötä ratkaiseva tekijä meidän kokeman kouluverkon tulevalle kehitykselle. Eli suunta annettiin siinä ja sen jälkeen sitten päätökset ovat ikään kuin seuranneet tästä luonnollisesti eteenpäin. Nyt tietysti vielä tähän kokonaisuuteen, tähän isoon kuvaan mennään, niin kyllä tietenkin selvää on, että meillä on ideologisia kehittämislinjaeroja Suomessa ja vähän laajemminkin siitä, että miten yhteiskuntaa pitää kehittää. Että on näkemys, jonka mukaan on tärkeää, että tämä on yhteiskunnan kannalta hyvä, että toimintoja keskitetään ja sitten vastakkainen ideologia lähtee siitä, että hajauttavilla ratkaisuilla päästään parempiin tuloksiin. Tämmöisenä niin kuin isona peruslähtökohtana. Tämä näkyy ei vain kouluverkkoajattelussa, se näkyy kaikissa muussakin toiminnan suunnittelussa, kehittämisessä, kuntatasolla. Halutaanko nähdä, että kylät ovat voimavaraja ja niiden kehittämisen kautta kuntia kuntatasolla saavutetaan, että päästään hyvin tuloksiin. Sitä keskustelua käydään suurin piirtein jokaisessa satakunnan kunnassa. Samaan aikaan käydään keskustelua maakunnan sisällä. Viime vuoden aikana, kuluneen vuoden aikana esimerkiksi tohtori Timo Aro on monessa yhteydessä painottanut sitä, että yhteiskunta kehittyy parhaiten suurten tai näiden maakuntakaupunkikeskusten voimaa kasvattamalla ja niiden vetovoimaa ja kokoa kasvattamalla. Ja lähtökohta on ollut se, että maakuntatasolla pitää toimintoja keskittää maakuntien pääkaupunkeihin. Aivan hiljattain tämän syksyn aikana vasta valittu pormestari Helsingissä Vapaavuori kokosi isoja kaupunkeja yhteiseen neuvotteluun ja viesti oli se, että kaupunkeja kehittämällä Suomi vaurastuu ja kehittyy parhaalla tavalla. Ja erityisesti hän on painottanut sitä, että pitää keskittää pääkaupunkiseudulle, jotta Suomi pärjäisi tässä eurooppalaisessa kehityksessä. Aika paradoksaalista oli se, että ei mennyt kuin muutama kuukausi, kun tehtiin Euroopan tasolla päätöstä tästä lääkevirastosta, sen sijoittamisesta, kun se Brexitin myötä Lontoosta joudutaan muuttamaan pois, niin työntekijät tässä Euroopan lääkevirastossa totesivat, että Helsinki on niin syrjäinen paikka, että ei sinne voida millään muotoa niin kuin siirtyä ja tätä toimintaa sijoittaa, että kyllä se pitää Euroopan keskialueelle sijoittaa ja päätökseksi tuli, että se on muistaakseni, että se on Amsterdam, johon se sitten siirtyy. Että tätä on tämmöinen keskustelu siitä, että menemmekö hajautetulla linjalla vai keskittävällä linjalla, niin se näkyy kaikilla tasoilla. Ja on vähän paradoksi sekin, että samat henkilöt, jotka yhdellä tasolla kannattavat, että keskitetään, niin toisessa kohdassa sitten sanovat, että kannattaa hajauttaa. Pormestari Vapaavuori kannattaa Suomessa keskittämistä Helsinkiin, mutta Euroopan tasolla hajauttamista Helsinkiin. Näin. Nyt ollaan kuitenkin täällä Kokemäen valtuuston päätöksentekotilanteessa ja käsillä on tämä Risten koulun tulevaisuus ja minusta kun täällä on nyt tehty esitys siitä, että hallituksen
kaupunginhallituksen esitys koulun lakkauttamisesta, josta siis jo kerran on tehty päätökset, miten tässä edetään, että näin ei toimittaisikaan, niin olisi rehellistä ja oikein, että ne henkilöt, jotka esittävät tätä, myös kertoisivat sitten, millä tavalla se aukko budjetti, joka kun budjetti seuraavaksi käsitellään, niin miten se aukko täytetään. Mitkä ovat ne vaihtoehtoiset tavat sitten saada budjetti tasapainoon? Lisätäänkö velanottoa vai säästetäänkö sosiaali- ja terveysmenoista vai jostain muusta vai rakennetaanko tämä aukko umpeen sitten koulutoimen sisäisillä siirroilla. Jotta tämmöinen ehdotus ei olisi pelkkää populismia ja sumutusta, niin tämän vaihtoehdon vaikutukset pitäisi avata tässä kohdassa. Ja toivonkin, että esityksen tekijät ja jotka sitä kannattavat, kertoisivat tässä ja nyt, miten kaupungin budjettia, jos näin, kun haluatte näin muuttaa, niin miten se sitten nämä talousratkaisut tehtäisiin. Muuten tällaiselle ratkaisulle, tällaiselle esitykselle ei voida antaa juuri minkäänlaista painoa. Se on pelkkää populismia, pelkkää sumutusta, jos tuota vaihtoehdon tätä mitallin toista puolta ei tässä myöskin kerro. Arvoisa puheenjohtaja, kuntavaltuutetut ja läsnäolijat, haluaisin nyt tässä, kun on moneen kohtaan puhuttu, että taloudellinen tilanne on se ja se, haluaisin kysyä talousjohtajalta, nyt kun ollaan joulukuun puolella ja enää on niin kuin joulukuun tilittämättä, miltä näyttää tämä vuoden tilinpäätös? Olettaisin, että tässä kohtaa sitä pystyisi yhteydessä hyvin arvioimaan, että mikä tulee olemaan tämä. Puheenjohtaja, valtuutetut, tämän vuoden talousarvio on laadittu noin 97 000 euroa miinusmerkkiseksi. Ja lokakuun tilinpäätös, lokakuun toteutuma on valmis, 2 kuukautta vielä puuttuu. Se lokakuun tilinpäätös näyttää tällä hetkellä hyvää tulosta. Mutta siinä täytyy ottaa huomioon, että nyt tuli kiinteistövero kuukautta aikaisemmin kuin normaali vuote. Jos peilataan normaali vuoteen, niin tilinpäätösennuste on noin nollatasossa. Nollatasossa tai hiukan yläpuolella. Olennaisia asioita siinä on, jotka nyt vaikuttavat. Mikä tulee olemaan sairaanhoitopiirin ennuste. Virallisia päätöksiä ei ole tullut, että mikä siellä on, että tuleeko palautuksia. Ja toinen kohta on Keski-Satakunnan terveydenhuollon kunta. Mutta sanotaan, että sillä tiedolla ja taidolla ja kokemuksella, mitä tässä on, niin se nollatulos, sen uskallan niin kuin luvata, että siihen päästäisiin. Suuruusluokassa kun hahmottelee, on se sitten 100 000 miinuksella tai nollatulolla, niin se on aika lähellä jo. Mutta kieltämättä 22. päivä joulukuuta tulee joulukuun viimeiset verotilitykset. Ne ratkaisee aika paljon ja kieltämättä sitten nämä kaksi kuntayhtymää, mikä ennuste tulee olemaan. Siinä noin lyhyesti. Kiitoksia. Riittikö valtuutettu Tuominen tämä vastaukseksi? No joo. Sitten oli valtuutettu Vänneen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
kuntalain mukaan tarkastuslautakunnan on valvottava, että talouden tasapainotusohjelma toteutuu talousarvion ja taloussuunnitelman ohella. Kohta seuraavaksi käsiteltäväksemme tulevat talousarvio ja taloussuunnitelma puolestaan osoittavat, että koulun jatkumiselle ei ole kaupungin talouden näkökulmasta mahdollisuuksia. On tosi myös todettava, että toimenpiteellä ei varmaankaan itsemääräämisoikeuttamme tulla pelastamaan. Kokonaan toinen asia on sitten koulukiinteistön jatkokäyttö, joka on mielestäni suunniteltava erittäin tarkkaan. Kysymyshän ei ole mistään vanhasta puukoulusta, joita kokemällä mennä vuosina lopetettu moneen kertaan. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat. Meillä on tässä viimeisten vuosien aikana muun muassa niin tehty ihan liikaa tämmöisiä osaratkaisuja lopettamalla kouluja tai muita, miettimästä sitä asiaa ihan loppuun asti. Meillä on tälläkin hetkellä lopetusta koulusta edelleen muutaman vuoden jälkeen kiinteistöjä, joista ei tiedetä, mitä me niillä tehdään. Ja muistaakseni taisin valtuustoseminaarissakin jotain tähän liittyen sanoa, mutta mun mielestä ei tämmöisten päätösten aika pitäisi olla ohi. Me pitäisi oppia näistä vanhoista virheistä. Ei tehdä enää semmoisia, että yksittäinen ratkaisu ja ei olla mietitty sitä, että miten siitä eteenpäin. Ja tähän liittyen muun muassa meillä on nyt tämä varhaiskasvatusratkaisu hyvin pahasti kesken. Ja kun katsotaan tätä meidän taloudellista tilannetta, niin ei meillä kyllä ihan oikeasti ole taloudellisia resursseja alkaa tekemään mitään kovin isoa uutta päiväkotia. Ja tässä kohtaa meidän täytyy myöskin miettiä näiden kiinteistöjen, muun muassa Risten koulun mahdollinen hyödyntäminen ja ainakin selvittää se asia tähänkin käyttötarkoitukseen. Eli niin kuin sanottu, niin asiat pitää miettiä, valmistella loppuun asti, miten ne tullaan hoitamaan. Puheenjohtaja, valtuutetut, muut läsnäolijat, talousjohtajalle lisää kysymys. Missään nimessä tänä vuonna ei tulla kattamaan sitä alijäämää, mikä on 330 000, vai? Tuo paikka, sen ennustaminen, mikä se tulos tulee olemaan, niin en uskalla sanoa, että ei missään nimessä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Nyt kun vähän alkaa jo tuntua, että meidän talousjohtaja joutuu politiikan välikappaleeksi, sanoisinko, niin voidaan ihan videollekin kirjata mun sanomiseksi se, että voi olla, että pystytään kattamaan, voi olla, että ei pystytä kattamaan. Ennusteet ei tällä hetkellä sitä vielä pitävästi kerro. Ja meillä ei vaihtoehtoista suunnitelmaa ensi vuodelle ole, jos käy niin, että tätä alijäämää ei pystytä kattamaan. Mut mä mielelläni vastaan näihin kiusallisiin kysymyksiin ja jätetään talousjohtaja rauhaan. Kiitos. Niin, puheenjohtaja, valtuutetut. Mä en toisaalta myöskään ymmärrä sitä, että miten nyt tämän vuoden talous, tai toi tilinpäätös ja ensi vuoden talousarvio, niin mikä siinä on. Että totta kai sen ymmärrän, että meillä on hengitysvaraa enemmän, jos on, mutta kyllä meidän täytyy silti niin alijäämisistä budjeteista joka tapauksessa ja taloudessa tai noista tilinpäätöksistä päästään eroon. Ei se muuta sitä miksikään, että jos me tämän vuosi päästään jo siitä pois, jos olisi kyllä hyvä, mutta ei se muuta niin tulevaisuutta miksikään. Siellä on verot vähenee, verotulot ja valtionavut vähenee. Ei se muuta ensi vuoden budjettia miksikään siitä. Vielä puheenvuoroja. Tässä on hyviä puheenvuoroja käytetty ja osastuin sanamuotoa ja osastuin ymmärrä.
voidaan kiistellä näistä pedagogisista ja ideologisista asioista kyllä loputtomasti, niin kuin tässä keskusteltukin. Ja tuntuu vaan niin kuin muuttuvan, kun koulu muuttuu, niin tuntuu muuttuva sen kohdalla sitten, mitä mieltä kukin on. Se vanha sanonta, että kyllä se syitä löytyy, kun se lampaaliha tekee mieli, niin se pitää kyllä tässäkin todella hyvin paikkaansa. Molemmat puolet löytää hakemalla hakea argumentteja oman mielipiteensä tueksi ja tota noin, perustelee sitä sitten, millä perusteleekin. Mutta tämä on sellainen asia, mikä on kertaalleen päätetty, niin kuin täällä on muutamassa puheenvuorossa jo tullut esille. Tämä on päätetty, ikävä kyllä. Ja ikävä kyllä, että on kyläkoulut tähän mennessä liikaa. Nyt ei niin kyläkoulusta enää kannata päätä puhua. Nämä on sitten tämmöisiä, sanotaanko, taajemman kouluja tai vähän taajemman ulkopuolisia kouluja, mutta kyläkoulut on mennyt. Ja meillä tästä asiasta tulee ryhmäpäätöstä, mutta ihan samoin niin kuin Korkeaoja sanoi, niin mä toivon sitten tosiaan, että sieltä tulee sitten semmoisia reippaita ehdotuksia sitten, että kaupungin talous on aika tämän takia sitten kiehtoa tässä vaiheessa, niin sitten enää mennään joulukuuta ja pitäisi päättää tämän talousarvion jo, että toi, nämä keskustelut on käyty aika monta kertaa laajassa. Vielä puheenvuoroja. Ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät olen kyllä tällä hetkellä aika perustavaa laatua olevan asian esillä, kun mietimme, mitä seuraavassa pykälässä joudumme käsittelemään. Meillä on 330 000 alijäämä taseessa. Nyt tulevassa talousarvioesityksessä meillä on esityksenä 440 000 euroa alijäämää. Se tekee 780 000 euroa alijäämää. Ja mikäli valtuusto päättää, että Ristin koulua ei lopeteta, alijäämämme on yli 800 000 euroa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että kun veroprosentti on määritelty nyt tälle vuodelle, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on vuonna 2019 2020 aikaa purua tämä yli 800 000 euron alijäämä kasaan. Ja minäkin haluaisin kyllä kuulla sen, että miten se tehdään, miten se hattutemppu tehdään, jos ei tälläkään hetkellä ole pystytty sitä hommaa tekemään. Se, että meillä on todella paljon tehtävää tässä asiassa, vaikka esitys menisi sillä tavalla, kun kaupunginhallitus on esittänyt, niin meillä on todella paljon tehtävää tässä joka tapauksessa ja työ tulee olemaan todella vaikea. Mutta voidaanko me ainakin siitä asiasta olla yhteisymmärryksessä, että vuoden 2022, siis vuoden 2020 loppuun mennessä kokemaan talous pitäisi olla nollatilanteessa, ettei alijäämä olisi, koska silloin päätösvalta siirtyy ainakin teoriassa ja myöskin todennäköisesti käytännössä niin kuin aivan muuten käsittelen kuin meidän palkkatettuja. Ja ainakin minä lähden siitä, että olisi helpompi itse hoitaa tämä asia kuin se, että antaa ulkopuolisten hoitaa. Vielä puheenvuoroja. Kannattaa, että
Ja tämän vuoksi me joudumme äänestämään. Äänestystapa on nimen huuto. Ja teen seuraavan äänestysesityksen. Kaupunginhallituksen esitystä kannattavat jaa. Ja Prinkkalan ja Nevalan kannattava ei. Avaan keskustelun äänestysesityksestä. Keskustelu päättyy. Ja aloitamme äänestyksen. Grönruus Juhani. Jaa. Haapanen Jorma. Jaa. Haapanen Lassi. Ei. Huhtanen Riikka. Jaa. Juutilainen Raisa. Koivula Mika. Joo. Korkeaoja Juha. Joo. Laiho Mikko. Ei. Mekkonen Saku. Joo. Merikallio Juhani. Joo. Nevala Terhi. Ei. Nikula Häkli Tuula. Joo. Oksanen Juhani. Joo. Perttula Arto. Ei. Prinkkala Ari. Ei. Rautava Marko. Ei. Rännäli Pasi. Joo. Salmi Jesse. Joo. Tseppälä Juhani. Joo. Teini Pertti. Ei. Tuominen Eeva-Liisa. Ei. Vähäruka Juhani. Jaa. Välkkynen Jari-Matti. Jaa. Kuulman Sanna. Jaa. Saarinen Eeva-Liisa. Jaa. Sutinen Marjatta. Jaa. Savolainen Janne. Jaa. Äänestyksestä on annettu 19 jaa-ääntä ja 8 ei. Eli kaupunginvaltuusto on päättänyt lakkauttaa Riskien koulun toiminnan 1.8.2018 alkaen. Ja toteaa, että Riskien koulun lakkauttaminen osana perusopetuksen palveluverkon kehittämistä on perusteltua erityisesti kaupungin talouden perusopetuksen palveluratojen tasapainoisen kehittämisen ja toiminnallisten seikkojen vuoksi. Kohta 6. Vuoden 2018 talousarvio ja vuosien 2018-2021 taloussuunnitelmien hyväksy. Ja annan ensimmäiseksi talousjohtajalle puheenvuoron. Oi, kaupunginjohtaja haluaa kuulla ensin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuutetut, mun läsnäolijat. Talousarvio on kaupungin varainhoitoa koskeva suunnitelma, jonka kaupunginvaltuusto hyväksyy talousarvion vuodella ennen edellisen vuoden loppua. Kunta laajentaa talousarvioon, otetaan toiminnallisten tavoitteiden edellyttämät määrärahat ja tuloarviot, ja siinä osoitetaan, miten rahoitustarve katetaan tästä juuri edellisessä pykälässä käymme keskustelua. Talousarvio jakautuu käyttötalous, investointi, tuloslaskelma ja rahoitusosiin. Kuntalain mukaan kaupungin toiminnassa ja taloudenhoidossa on noudatettava talousarviota. Sitä me viranhaltijat parhaamme mukaan yritämme noudattaa. Ja talousarvion tehtävistä muutoksista päättää valtuusto. Kirjanpidossa seurataan talousarvion toteutumista ja tilinpäätökseen sisällytetään talousarvion toteutusvertailu. Päätöksentekoa valmisteltaessa ensin analysoidaan, mitä tulevana vuotena tullaan tarvitsemaan ja toisaalta, minkälaiseksi muodostuvat
tulovirrat. Analyysin jälkeen viranhaltijat, talousjohtajan ja kaupunginjohtajan johdolla suunnittelevat talousarvion poliittisia päätöksentekoja. Samalla käsitellään ja kehitellään myös esimerkiksi arviointityökaluja. Kokemaina on hyvä yhteistyön tekemisen perinne talousarvioprosessissa. Useat poliittiset päättäjät saavat nähdäkseen jo valmisteluvaiheessa olevan talousarvion ja pystyvät tuomaan siihen erilaisia arvonäkökulmia. Siksi kaupunkimme talousarvio on usein jo lähes valmis se tullessa kaupunginvaltuuston päätöksentekoon. Valtuusto ei siis ole pelkkä muodollinen hyväksyjä, vaan on ollut vaikuttamassa jo pitki syksyä ja alkutalvea siihen, minkälaiseksi talousarvio tulee muodostumaan. Keväällä olemme hyväksyneet uuden, omasta mielestäni hyvälaatuisen, tasokkaan kaupunkistrategian. Tänä vuonna se on vaikuttanut jo jonkin verran talousarvioprosessiin ja tähän nyt käsillä oleva talousarviokokonaisuuteen. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat, omasta puolestani toivotan kaikille rauhallista ja lämmintä joulunaikaa. Kiitos. Arvoisa rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Pikkasen historiaa. Vuonna 2014 Kokemäen kaupungin talousromahti on 1,6 miljoonaa tappiolla. Sen seurauksena kaupungin kumulatiivinen alijäämä meni miinus 800 000 euroa, joka seurauksena oli se, että kaupungin pitää seuraavien 4 vuoden aikana tasapainottaa se. Me ollaan nyt oikeasti puoli krouvissa tällä hetkellä. 2015 saatiin plussaa, 2016 saatiin plussaa, 2017 olipa se sitten 100 000 miinusta tai 100 000 plussaa, siitä huolimatta kuitenkin kohtuullinen tulos myös tänä vuonna. Mutta edessä on vielä 3 tiukkaa vuotta, eli 2018, 2019 ja 2020. Niin kuin täällä on puheenvuoroissa, edellisen pykälän puheenvuorossa käynyt ilmi, se mikä on 2020 lopputulos, niin se ratkaisee aika paljon asioita. Ensi vuoden talousarvio, niin just 440 000, ei ole mikään häävi, jos ihan suoraan sanotaan. Siihen kehitykseen nähden, mitä viimeiset vuodet on ollut, niin se ei ole hyvä, se on pakko myöntää. Mutta olemassa olevan tilanteen kanssa on pakko elää. Silloin kun 2015 tehtiin se talouden tasapainottamisohjelma, ei tiedetty, että valtio tulee omaa velanottoa hillitäkseen ja ymmärrä kuntien kukkaroihin. Ja se näkyy sillä tavalla, että noin 500 000 euroa ensi vuonna valtionosuudet pienenee kokemaan. Jos meillä on 440 000 euroa alijäämä, me ollaan kuitenkin alkuperäinen suunnitelma ihan ok, joskaan se ei kyllä yhtään lopulta tätä tilannetta, että meillä on tällä hetkellä 330 000 miinusta ja ensi vuoden ennuste 440 000. Vuodet 18, 19 ja 20 ei tule olemaan helppoa. Mutta yhtä kaikki, ensi vuoden talousarvio, palveluita joudutaan leikkaamaan. Sen mä katson ainakin tuon ristikoulun lakkauttaminen. Hyvää on se, velan määrä ei enää kasva. Ja siitä huolimatta, vaikka ei tehdä velkaa, niin pystytään myös jonkun verran investoimaan. Ja investoinnit on kaikki kuntalaisia varten. Parannetaan katuja, yritetään rakentaa jotain vähän. Myös vapaa-aikaan Pitkäjärven viinotekonurmi, siinä on varattu 120 000 euroa. Sitten semmoinen ikuisuuskysymys. Siltaristeellä se on otettu kokonaan pois. Siitä on tehty tarkennettuja laskelmia, 650 000 euroa olisi se korjauskustannukset. Ja tällä hetkellä ainakin suurimmalla osalla on se mielipide, että siellä 650 000 eurolla pystytään tekemään huomattavasti paljon enemmän suuremmalle osa kuntalaista kuin pelkästään niitä, jotka pyörii. Valitettavaa tietenkin sekin, että yksi iso pyöräilijöiden tie sen myötä pois, mutta tämä on arvovalinta
Se, että ensi vuonna tulee tuo 440 000 euroa miinusta, aiheuttaa sen, että taloussuunnitelmassa meillä on siellä, kun varattiin vuoden 2019, 0,25% verokorotus, se on tässä vaiheessa muutettu 0,5%, 0,25% on sen. Yhtä kaikki, hirmuisen tiukkaa, ei ole helppo ollut kutemällä menneenä vuosina, mutta ei tule varmaan olemaan myöskään tulevaisuudessa. Sitä varten on meidät poliittiset päätettäneet valittu, että me tehdään kipeitä, ehkä myös välillä onnistuneita ratkaisuja. Tämä lyhyesti talousarviosta. Joka tapauksessa kiitän kaikkia viranhaltijoita, luottamushenkilöitä. Työ ei ollut helppoa, mutta yhdessä ollaan menty eteenpäin. Haluan myös toivottaa kaikille hyvää joulua. Kiitoksia. Nyt olemme kuulleet kaupunginjohtajan ja kaupunginhallituksen puheenjohtajan. Nyt annamme talousjohtajalle mahdollisuuden esitellä vuoden 2008 talousarviota ja seuraavan vuosien taloussuunnitelmaa. Puheenjohtaja, arvoisa kaupunginjohtaja. Äsken sieltä käydään selleen, että tietysti harras toive on, että tulisi ylijäämää ja päästäisi näistä alijäämien kattamisesta. Se on tosiasia. Jos sen verran ihan alkuun, että mikä on se ohjenuora ollut, kun tätä talousarvio ja taloussuunnitelmia on tehty, niin kyllä se on ollut se valtuuston taloussuunnitelmassa päättämä ajatus, yhteisesti hyväksytty ajatus, että vuoteen 2020 mennessä alijäämä on katettu. Se on mun mielestäni yksimielisesti hyväksytty ja toisaalta sekin on varmaan yksimielisesti hyväksytty, että voi sen aikaisemminkin kattaa, jos niin siksi se tulee. No sitten mitä tuohon ensi vuoden talousarvioon, se oli ensi alkuun vielä pahempi, se valtionosuuden vähennys oli 700 000. Ja niin kuin kaupunginhallituksen jäsen muistaa tässä syksyn aikana, niin se vähennys koskee kaikkia Suomen kuntia, se ei jakaudu tasaisesti. Sellainen pieni niin kuin sanotaan, piikki mulla on jäänyt itselleni, että se valtion osuus tulee peruskunnille ja minkä kautta rahoitetaan myös erikoissairaanhoitoa ja perusterveydenhuoltoa. Ja niissä valtionosuusleikkauksissa on aika yksilöityjä toimenpiteitä, mitä näiden erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon tulisi tehdä. Ja en nyt pysty aivan osoittamaan, että onko kaikki tehty, mutta se on aika vähälle jäänyt niin kuin tässä julkisessa keskustelussa maakunnan tasollakin, että valtion osuusleikkaukset, jotka on tehty, niillä leikkauksilla on myös vaikutus näihin isoihin kuntaihin. No sitten ihan semmoista lukuja, miten talousarvio on tehty. Myönnän, että se on jonkin verran semmoista inhorealismia, mutta verotulojen ennustaminen on mun mielestä se kaikista tärkein. Se on se suurin yksittäinen tulokohta. Se on niin kuin yrityksessä liikevaihdon, vuotuisen liikevaihdon ennuste. Niin kunnallisverot on arvioitu sillä pohjalla, että ne kasvaa 0,6%. Se pitää sisällään sen, että asukasluku laskee noin 60. Ja taas toivon, että olen väärässä. Sitten huomattavaa on myös se, että vähennykset kasvaa 1,1%. Eli vähennysten määrä kasvaa suhteessa enemmän kuin ne verotettavat tulot. Ja taas tuu siihen, että verotus ei ainakaan sitä kautta kiristä. Efektiivinen veroaste pysyy kutakuinkin samalla tasolla.
Siellä on muutama kohta talousarviossa, esimerkiksi sivulla 10, että mistä johtuu se valtionosuuden leikkaus. Se pieneni, se oli ensin 700 000 ja pieneni sitten 500 000. Kiky-sopimus vaikuttaa edelleen. Ja yhteenvedonomaisesti voi sanoa, että kilpailukyky-sopimus toi kunnalle kyllä helpotusta. Se toi sitä kautta, että lomaraha pieneni, työaja piteeni ja sitä varten, että työaja piteeni, niin noin tilastollisesti tulisi ottaa vähemmän sijaisia. Se, että onko se näin realistisesti toteutunut, niin on sitten erilaista. Huomattavaa on myös se, että se on siinä yleistekstissä muutaman kerran sanottu, että se työnantajalta siirtyy työntekijälle näitä palkan sivutuloja, niin se vähentää verotuloja. Ja siitä johtuu se Kokemäen kaupungin tuloveroiden 100 000 euron lasku. No ihan sitten muutama sana taloussuunnitelmasta. Eli se on rakennettu siltä pohjalta, että se talous on vuonna 2020 tasapainossa niin, että se kumulatiivinen alijäämä on rakennettu. Se maaginen luku taitaa siellä olla sitten siinä tuloslaskelman sivulla, että se on 16 000 euroa kuussa. Ymmärrätkö sen, että jos suuruusluokassa puhutaan 50 miljoonaa menoa, niin se on sitten noin sana varsinaisessa merkityksessä. Ja sitten myönnettävää on myös sekin, että siihen sisältyy tietty riski. Ja se riski on se, että menojen kasvu on arvioitu 0,6%. Jos siinä kysytään tai siihen päästään, sanotaan näin, niin kyllä täällä varmaan seuraavinakin vuosina joitain keskusteluja käydään. Sitten se, mitä kaupunginhallituksen puheenjohtaja tuossa äsken sanoi, niin sen valtion osuusleikkauksen 0,5 miljoonaa seurauksena jouduttiin ihan selkeästi sitten siihen taloussuunnitelmaan tuomaan se verokorotus 2019 vuodelle. Se oli aikaisemmassa suunnitelmassa 0,25%, nyt se on 0,5%. Että se vaikutus hiukan niin pelkistäen, niin sillä valtionosuuden vähentämisellä on. Sitten ihan muutama sana investoinneista. Korkeailla lainataksi, en tiedä onko sekin merkki keskittämisestä, mutta Turttilan alueen yleisilme näyttää tällä hetkellä mun mielestäni paremmalta mitä 5 vuotta sitten. Ja ainakin uskon sanoa, että aika monet kuntalaiset on sanonut, että se investointimäärärahan keskittäminen ja Turttilan alueen katujen ynnä muiden pyörteiden kuntoon laittaminen ja katuvalaistuksen kehittäminen on tuonut hiukan tähän keskustaan. Ja kyllä siellä seuraavalla vuosilla sitten on aika isoja summia, kun katsoo niitä suunnitelmavuosia, Turkkilan tien laittaminen kuntoon, siihen liittyvä mahdollinen pyörteiden ja katuvalaistuksen. Kiitoksia. Kiitoksia. Olin yhteydessä valtuustoryhmän puheenjohtajien ryhmäpuheen vuorosta ja toivomus heidän taholtaan oli se, että jatkamme vanhaa menettelyä ja pidämme ryhmäpuheen vuorot. Ja nyt seuraavaksi kuulemmekin ryhmäpuheen vuorot ja ryhmien suuruusjärjestys. Uudistus on tehtävä tavalla, mutta jopa silti on uudistus, eikä vain uudistuksen vaihe. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolija. Näin ei todennut sote-asiamies, ei ministeri tai kukaan muukaan tämän päivän vaikuttaja, vaan Santeri Alkio,
Siitä on aika kauan aikaa. Päivääkään ei mene ilman jonkinlaista sote-uutisointia. Sitä ollaan puolesta ja vastaan, sillä pelotellaan ja sitä pelätään. Sitä tunnetaan käyttävän lyömäaseena tai vastaavasti kaiken pelastavana ihmepakettina, riippuu vähän poliittisesta suunnasta tai omista intresseistä. Tosiasi taitaa kuitenkin olla, että kukaan meistä ei tiedä, mitä on tulossa ja miten arki ja työmuuttuu itse kullakin. Se on todennäköisesti jotakin vastustajien ja kannattajien mielipiteiden välistä. Mutta missään nimessä en henkilökohtaisesti ainakaan toivo sote-uudistuksen kaatuvan. Sen verran paljon esimerkiksi meillä Satakunnassa on sen eteen tehty töitä. Satoja tunteja yhtä monien virka- ja luottamushenkilöiden voimalla kymmenissä eri työryhmissä ainoana päämääränä turvata tämän maakunnan ihmisten palvelut myös tulevaisuudessa. Myös Kokemäellä olemme antaneet monia lausuntoja tämän asian tiimoilta. Tänäänkin kaupunginhallitus tulee antamaan lausunnon esityksestä asiakkaan valinnanvapaudesta sosiaali- ja terveydenhuollossa. Sote- ja maakuntauudistus tulee koskettamaan tällä suunnitelmakaudella ihan jokaista asuinpaikasta riippuen. Meillä Kokemäellä taas on omat pikkukaupunkille ominaiset ongelmat. Muuttotappio, luottosuhde, alijäämäinen talousarvio, työpaikkaa tarvittaisiin lisää ja niin edelleen. Huolestuttavaa on myös ennustettu verotulojen väheneminen ja pienehköinä yrityksinä tullut valtionosuuksien pieneneminen. Kaikki tämä heijastuu myös nyt käsittelyssä olevaan talousarvioon. Yhteiskunnan muutokset heijastuvat joka paikkaan. Pitäisi tehdä vähemmällä rahalla, henkilökunnalla, nopeammin ja vielä laadunkin pitäisi pysyä vähintään samalla tasolla. Koulumaailma muuttuu siinä, missä muutin. Alakoulujen keskittäminen muutamaan kouluun tapahtunut pikkuhiljaa, mutta pikkuhiljaa on myös kokenaan väkiukin alettunut eikä loppua näy. Niinpä samojen palveluiden tarjoaminen yhä pienemmälle porukalle, edes jokseenkin tasapuolisesti, on lähes mahdoton tehtävä. Varhaiskasvatuksen puolella perheille hyvä asia on maksuttoman varhaiskasvatuksen laajentelu, mutta asiakasmaksuisin sen sijaan tulee tuntuva lovi. Eli tässäkään tapauksessa kuntalaisen etu ja kunnan etu eivät aina todellakaan ole käsikädessä. Päiväkotiratkaisu on edelleen avoin ja odotammekin siihen asetetun työryhmän esityksiä mielenkiinnolla. Rahaa suunnitteluun oli varattuna investointiosassa, mutta tiukkaa keskustelua on varmasti tulossa, mihin ne rahat sitten loppujen lopuksi oikein käyttää. Arvoisa puheenjohtaja, keskustan valtuustoryhmä on huolissaan perustelun puolella esitetyistä muutoksista. Vanhusten kotihoidon myöntämiskriteereiden päivitys eli kiristys, asumispalveluiden hankintaan myönnettävien palvelusetelien määrä pieneneminen, kotihoidon hoitajavähennys ja vähennykset omaishoidon tuen palkkioiden huolestuttava, kuten myös kuntayhtymän puolella tehtävä laitospaikkojen vähennys, ja tulemmekin tarkasti seuraamaan, miten kyseessä olevat toimenpiteet konkretisoituessaan vaikuttavat. Niin kuin kaikki tiedämme, toisin kuin lasten määrä, niin vanhusten määrä tulee vain lisääntymään, eikä palveluita pystytä nytkään aina pitämään erinäistä seikoista johtuen ihan kiinnittävällä tasolla. Taloussuunnitelma 2018-2021 on saamamme tiedon mukaan laittu realistisesti, pitää sisällään myös 2015 hyväksytyt talouden tasapainottamiseen tarkoitetut toimenpiteet. Sitä olisikin näin ollen syytä noudattaa pitää mielessä se toinen vaihtoehto eli kriisikunnaksi ajautuminen. Jo kertaalleen päätettyjen asioiden vakuuminen uudestaan ja uudestaan ei ehkä anna meistä kuntapäätteistäkään ihan niin luotettavaa kuvaa kuin haluamme, ja lisäksi siinä kuuluu myös turhaan niin luottamushenkilöiden kuin viranhoitajienkin arvokasta työtä. Sote tulee ja asiat muuttuvat, ei tosi vielä ensi vuonna, mutta tällä suunnitelmakaudella kuitenkin. Sanotaan, että ainoa pysyvä asia maailmassa on jatkuva muutos. Luotetaan siis kokemaan viranhaltijoiden ja työntekijöiden kykyyn hoitaa asioita virkavastuulla ja parhaalla mahdollisella tavalla tilanteessa, jossa monenkin työntekijän oma työnkuva tulee muuttumaan rajusti. Keskitytään päättäjinä niihin olennaisiin asioihin, mihin meillä on vaikutusvaltaa, ollaan kriittisiä ja kyseenalaistetaan asioita, mutta yhteistyökykyisesti ja toisia kunnioittain. Arvoisa puheenjohtaja, keskustan valtuustoryhmä hyväksyy nyt käsittelyssä olevan vuoden 2018 talousarvion taloussuunnitelman, jotain osin kriittisesti, mutta ilman muutosesityksiä. Tunnustaen samalla kuntamme hankalan taloustilanteen jo edellä mainittujen asioiden osalta. Samalla toivotamme kaikille oikein rauhassa joulun odotusta ja hyvää uutta vuotta. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat.
Kokevan kaupungin talousarvion ensi vuodelle alijäämäinen noin 440 000 euroa. Tähän suurin syy on valtionosuuksien laskeminen 0,5 miljoonalla verrattuna tähän vuoteen. Tämä taas johtuu suurimmaksi osaksi nykyhallituksen kuntien taloutta kuristavista päätöksistä. Kokemään on eletty säästään ja henkilöstön jaksamisen äärirajoilla. Sama tulee olemaan jatkossakin. Talousarvioon on lisätty 10 000 euron määräraha työhyvinvoinnin parantamiseen. Toivottavasti kyseinen raha osataan kohdentaa niin, että siitä on hyötyä. Kunnan väkimäärän väheneminen tekee sen, että verotuloja kertyy vähemmän, vaikka korotuksia menneinä vuosina on taajaan tehtykin. Yhteisöveron kertymäkin on jäämässä pienemmäksi kuin tänä vuonna. Tosin viestit kokemakäläisyrityksistä antaa odottaa parempaa. Vielä kun puhdistumun teollisuudella tehdä, saataisiin täyteen vauhtiin ensi vuoden aikana. Kovin on vähän ensi vuoden talousarvioon otettu mukaan tasapainotusryhmä kakkosen esittämiä asioita, Salonpain myyntiä, Säpilän rantatontimyyntiä ynnä muita. Toivotaankin, että kyseinen esitys tuotaisiin hallituksen ja sitä kautta valtuuston käsiteltäväksi. Muuten oli mukaan heitetty aikaa kyseisen ryhmän työskentely ja osoittaa sen, ettei kyseistä ryhmää otettu tosissaan, vaan ajateltiin vain läpäyttää. Alijäämän kattaminen on karkaamassa käsistä. Jos tänä vuonna sitä ei saada katettua, ensi syksynä todennäköisesti keskustellaan taas sipeistä säästökohteista. Rahaa erilaisiin hankkeisiin olisi varmasti saatavissa kautta haettavissa, jos vaan osattaisiin, kyettäisiin tai haluttaisiin. Ensi vuonnakin näitä kohteita voisi olla muun muassa Riippusilta, Pitkäjärven hiekkatekonurmi. Tämä edellyttää, että viranhaltijat ovat aloitteellisia ja yhteistyökykyisiä järjestöjen ja yhdistysten kanssa. Sotesta ja maakuntamallista ei tässä vaiheessa taideta tietää kovinkaan varmaksi mitään. Sen johdosta kuntienkin on vaikea ennustaa tulevaa ja tuo näin omat haasteensa kuntatalouteen. Kokemään sosiaalidemokraatit on hyväksymässä ensi vuoden talousarvion lukuun ottamatta kotihoidon yhden työntekijän vähentämistä. Tämä voitaisiin kattaa Salonpään saunan myynnillä, myyntilaittamisella tai vaihtoehtoisesti erikoissairaanhoidon kuluista. Kiitämme henkilökuntaa kuluneesta vuodesta ja toivotamme hyvää ja rauhaisaa joulun aikaa. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tässä kaupunginvaltuuston kokouksessa päätetään kahdesta tärkeästä asiasta, jotka ovat voimakkaasti sidoksissa toisiinsa. Nämä varmaankin voimakkaasti tunteita herättävät asiat ovat Risteen koulun lakkauttaminen sekä kaupungin talouden alijäämän kattamistavoite vuoteen 2020 mennessä. Nämä päätökset ovat sidoksissa toisiinsa, ja nyt kun valtuusto on tehnyt päätöksen koulun lakkauttamisesta elokuun alussa 2018, voidaan esitettyä kaupungin vuoden 2018 talousarviota käsitellä siinä muodossa, kun se on valmisteltu valtuustolle. Nyt käsittelyssä oleva ensi vuoden talousarvio on 0,44 miljoonaa alijäämää. Siitäkin huolimatta, että esitykset on palautettu hallintokunnille parinkin kertaan lisäsäästöjen löytämiseksi. Jo aiemmin kaupungin taloudessa oli kattamatonta alijäämää 0,33 miljoonaa euroa. Joten kuluvan vuoden tilinpäätös osoittaa keväällä, miten suuri on sen alijäämän määrä, joka pitää purua umpeen vuoden 2020 loppuun mennessä. Tällä hetkellä tiedossa oleva alijäämän yhteismäärä on noin 0,8 miljoonaa euroa.
Nyt käsittelyssä oleva ensi vuoden talousarvio ja taloussuunnitelma vuosille 2018-2021 on haasteita täynnä. Miten tässä onnistumme, tiedetään tämän valtuustokauden lopussa. Helppoa ei tule olemaan. Ensi vuoden talousarvioesitys on siis 0,44 miljoonaa euroa alijäämäinen. Syitä tähän on monia, mutta tässä muutama keskeinen. Valtionosuus vähenee 0,5 miljoonalla. Se on vähentynyt tilinpäätöksestä vuonna 2016 yhteensä 1,5 miljoonalla euroa. Kunnallisveron tuotto kunnallisveron korotuksesta huolimatta on alentunut 0,1 miljoonaa. Osasyynä asukasluvun laskeminen. Myös viime vuosien ylimitoitetut investoinnit rasittavat kaupungin taloutta. Kohtuuttoman suuri velkamäärä, noin 25 miljoonaa euroa, rasittaa myös taloutta, vaikka alkavan vuoden osalta velkamäärä ei kasvaisikaan. Kun työmarkkinaosapuolet valtion painostuksesta päättivät hyväksyä kilpailukyky, eli sen kuuluisen kikysopimuksen, on osoittautunut, että se on haitallinen sekä työntekijöille että kunnille. Hyvät valtuutetut, esitetyt talousarvioleikkaukset ovat varsin kylmää kyytiä sekä vanhustenhuollolle että lastensuojelulle. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä pyrkii kaikilla tavoin vaikuttamaan siihen, että esitetyt leikkaukset voitaisiin peruuttaa tai ainakin niiden haittavaikutukset minimoitaisiin. Vanhusten kotihoidon myöntämiskriteereitä kiristetään. Se merkitsee automaattisesti palvelutason laskua. Vanhusten tehostetun palveluseteiden määrä putoaa, vaikuttaa kolmeen paikkaan. Kotihoidon henkilöstömäärä vähenee esityksessä yhdellä. Onko esitys henkilövähennyksestä ja samanaikaisesti kahden varahenkilön palkkaamisesta ristiriidassa keskenään? Tämä asia pitää tutkia ennen päätösten täytäntöönpanoa. Aikuissosiaalityön määrärahat laskevat esityksessä 43,6%. Lapsi- ja perhesosiaalityön määräraha putoaa 7,2% sekä kotihoidon 6%. Luopummeko tietoisesti ennaltaehkäisevästä toiminnasta? Tätä kannattaa miettiä. Vaikka henkilöstömenot vähenevätkin kokonaisuudessaan 0,3 miljoonalla eurolla, on syytä tarkastella kriittisesti, onko vähennykset suunnattu oikein. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä lähtee siitä, että kuntalaisia palvelevia käsipareja ei tule vähentää. On selvitettävä, miten työ uudelleenarvioinnin kautta saadaan nykyisellä henkilövahvuudella enemmän käsipareja palvelemaan suoraan kuntalaisten tarpeita. Investointien osalta on tulossa välivuosi. Merkittävin investointikohde, joka rasittaa ensi ja seuraavan vuoden taloutta, on
0,25 miljoonan euron maksuosuus Saskyn koulutuskuntayhtymälle. Taloussuunnitelmassa on ennakoitu tulevaa päiväkotiratkaisujen toteuttamista vuosille 2020-2021. Tämä edellyttää perusteellista selvitystä myös muista mahdollisuuksista päiväkotipalveluiden järjestämiseksi. Tehty taloussuunnitelma tähtää siihen, että taseeseen kertynyt alijäämä tulee katetuksi vuoden 2020 loppuun mennessä. Tämä tulee olla kaikkien yhteisenä tavoitteena päätöksiä tehtäessä. Taloussuunnitelma pitää sisällään myös 0,5% kuntaveron korotuksen vuodelle 2019. Silloin kuntaveromme olisi 22,25%. Miten esitys vaikuttaa Kokemäen kehittymismahdollisuukseen, tulee arvioitavaksi vuoden 2019 talousarvioesityksen yhteydessä. Mennyt ja tuleva sote-sooloilu on vaikeuttanut erityisen haitallisesti kuntien pitkäjänteisen päätöksenteon sisältöä. Tulee, ei tule, koska tulee, vai tuleeko ollenkaan? Epätietoisuus asiassa asettaa kunnan päätöksentekijät erittäin hankalaa välikäteen. Kohdistuuhan soten toteutuessaan noin 60% kunnan menoista. Ratkaisu asiassa tulee löytää nopeasti. Muussa tapauksessa kunnat joutuvat erityisen ongelmalliseen tilanteeseen pohtiessaan, miten turvata asukkailleen tulevat sote-palvelut, joko yksityisten tai kaaukseen ajautuneen julkisen palvelutarjonnan kautta. Tässä asiassa päätöksistä vastaavat maamme hallitus ja eduskunta, mutta vastuu ihmisten ja heidän palveluistaan on viime kädessä kunnilla ja maakunnilla, eli meillä täällä. Hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat, näillä muutamilla kommenteilla Vasemmistoliiton valtuustoryhmä on hyväksymässä ensi vuoden talousarvion ja taloussuunnitelman vuosille 2018-2021. Edellytämme kuitenkin jatkuvaa seurantaa ja muutosvalmiutta tilanteen niin vaatiessa. Talouden tasapainotusohjelman toimenpiteet ovat vielä osittain keskeneräisiä. Niitä tulee viedä eteenpäin, jotta pystymme kattamaan taseeseemme alijäämän suunnitellussa aikataulussa. Hyvät kuulijat, Vasemmistoliiton valtuustoryhmä toivottaa kaikille kuulijoille sekä välitettäväksi kaupungin henkilöstölle oikein hyvät joulutoivotukset ja onnea tulevalle vuodelle. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Edellisessä pykälässä teimme päätöksen, joka vaikuttaa ratkaisevasti myös tulevien vuosien talousarvioon. Ei voi kuitenkaan olla muistuttamatta siitä, että edellinen valtuusto päättäessään Risten koulun jatkumisesta aiheutti noin 200 000 euron alijäämän tietyllä tavalla. Itse 200 000 olisi ollut ehkä tämän vuoden tilinpäätöksessä ihan hyvä summa, kun ajatellaan sitä, että jos halutaan sitä kumulatiivisesta alijäämistä ja päästä eroon. Olisimme siis noudattaneet talouden tasapainotusohjelmaa, sen kirjainta ja päätökset, tai sanotaan, että edellinen valtuusto. Mehän olemme uusi valtuusto, syyttäkään siis edellisiä päättäjiä.
Joka tapauksessa kyllä tähänkin talousarvioon on otettu ja asiasta on keskusteltu sekä ykkösen että kakkosen talouden tasapainotusohjelman siis ehdotuksia. Se ei ole pelkästään sen ykkösen tehty. Näin ainakin on niissä kaupunginhallituksen kokouksissa, joissa minä olen ollut mukana ja talousarviota on valmisteltu. Täytyy muistaa, että nämä yksittäiset myymiset on kuitenkin aina vain yhden vuoden päätöksiä. Ne eivät vaikuta pitemmällä aikajaksolla tähän talouden kuluihin, vaan se on yksittäinen muutos yhdelle vuodelle. No, usein on esitetty, että lapset joutuvat maksumiehiksi tai pitäisikö sanoa nykyään henkilöiksi. On kuitenkin kokemanoloissa vähän heikolla pohjalla väite. Siirtyminen suurempaan kouluun tuo mukanaan myös paljon etuja, joita pieni koulu ei pysty tarjoamaan. Samat kaverit ja opettajat siirtyvät myös uuteen kouluun. Kokemäellä tarkoittaa sitä, että siirrytään uusittuun hienoon tulkkivan kouluun, jossa niin sanotusti fasiliteetit ovat kohdalla. Talousarviosta. Huolimatta tiukasta raamista ja talouden tasapainotusohjelmien noudattamisesta olemme tekemässä siis alijäämäistä budjettia ensi vuodelle. Valtionapujen verotulojen väheneminen luo painetta edelleen menopuolen karsimiseen. Verojen korottamisen tie alkaa olla kuljettu loppuun. Ja taloussuunnitelmaan sisältyvä tuloveron korotus pitäisi myöskin pystyä välttämään. Nouseminen maakunnan korkeimmin verottavaksi kunnaksi niin ei varmasti houkuttele uusia asukkaita. Taloudessa riittää siis jatkossakin pohdittavaa. Talousarvio on kuitenkin näissä olosuhteissa hyväksyttävissä ja toiveet Suomen talouden kohentumisesta luovat pientä valoa myös verotulojen suhteen. Toivottavasti kasvua riittää pitemmäksikin aikaa ja myös Kokemäen kaupunki ehtii päästä siitä osalliseksi parantuvan työllisyyden kautta. Tulevista investoinneista tärkein ja myöskin arvotaan suurin on päiväkodin rakentaminen. Ratkaisu on tehtävä ja niin, että tärkein eli lasten hyvinvointi tulee huomioitua parhaalla mahdollisella tavalla. Kokemäen kokoomuksen valtuustoryhmä on hyväksymässä esityksen mukaisen ensi vuoden talousarvion ja siihen liittyvän taloussuunnitelman. Samalla ryhmä toivottaa kaikille luottamushenkilöille sekä koko kaupungin henkilökunnalle ylintä johtoa myöten hyvää ja rauhallista joulun aikaa ja onnellista uutta vuotta. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja ja kaupungin virkamiehet ja muut läsnäolijat sekä valtuuston kaverit. Kokemäen perussuomalaiset ovat hyväksymässä tämän talousarvion muutamin viiden lauseen, muun muassa sen edelliseen puheenvuoroon liittyen, että pieni koulu vaan koulu voi taas tarjota sellaista, mitä iso koulu voi tarjota. Väkivalta tapahtumat ovat vain jo pienempiä mahdollisuuksia, koska henkilöt ovat jo niin tarkkaan rekisteröity siinä pienen koulun fasiliteetissa, että me jo tiedetään, että tuodaanko sinne jousipyssyjä vai jotain muita. Koulukiusaamistapahtumatkin, niin siinä melkein otetaan jo pikkusen hyppyitä kiinnikin, että jos näytetään, niin sitä ruvetaan jopa tapahtumaan. Että kyllä niitä semmoisia hyviäkin puolia siis pienissä koulussa löytyy. Että siinä on niin esimerkkejä omankin perheeni kohdalta, että kun niin kauppoja huonoja koulu säilyi, niin taisi olla niitä viimeisiä meidänkin perheen lapsia. Jos on vaan alakirjoittaa, niin hyvin on pärjänneet tuolla jatkokoulutuksissa, ettei mitään ole jääneet vaimeja. Opettaja oli niin mahdottoman tasapuolinen, että ei siellä kristillisiä arvojakaan mitenkään halveksittu. Uskontotunnilla oli kaikkia, tai minulla elämänkatsomustietoa ollenkaan, ettei sitten tarvitse ruveta myöhemminkään tätä kuuta komartelemaan. Ja sittenhän se tulee Suomeenkin se hauskuus, että
samalla tavalla sitten saadaan pilkata sitä allehiakin, kun meidän Jeesustamme ja Jumalaamme, että mikä ero siinä, että tasa-arvo kaikessa, että muistakaa me se sitten, että jos tilanne muuttuu vakavaksi. Ja sitten, hyvä tässä, tässä on, että käyttötalousmenot eivät ole lisääntyneet ja voidaan niinkin sanoa, että kokemaan kaupungin asukasluku vähenee, niin ajatellaan, että sitten menotkin vähentyä, ainakin vähintään samassa suhteessa, että ei ole mitään erityistä pyyntöä. Mutta tietenkin kun näitä iäkkäitä ihmisiä tulee, niin kyllähän se valtionosuuskin, että se olisi perusteella hiukan vielä lisää, vaikka nyt tuntuu, että aina vähentyy. Ja tulot ei siis meillä riitä kattamaan näitä menoja, niin yksi keino olisi, jota olen itse kyllä toteuttanut, että ruvetaan käyttämään mahdollisimman paljon yksityisiä palveluja ja että saadaan vain mahdollisimman pieni kunnan osuus siihen. Saadaan 2000 euron leikkauksestakin aikaan, niin 111 euroa Kela tarjosin, että siinäkin sitten valtion osuutta hirveästi verrattuna ehkä kunnalliseen palveluun, niin tuli paljon vähemmän, eikä kokemaan kauniin tarvitse maksaa tietääkseni yhtään, mutta se pikkusen jatkohoidosta siinä. Että tehkäämme me hyvin toimeen tulevat ja omillamme toimeen tulevat kaikkemme, että kokemaan kaupungin talous. Ja antakaamme myös, niin kuin äsken puhuttiin, mä kannatan tätä kokoomuksen linjaa siinä, että joka hyvin pärjää, niin käyttää omia rahojaan. Että ei siinä mitään pahaa ole. Ja sitten se on niin mukava, kun saadaan nämä palvelut niille, jotka todella niitä tarvitsee. Että emme erottelisi niin hirveästi niitä ihmisiä, että jos jollakin päivänä jonkun tilillä on, kun lapsilisiä on koko ikä kerätty sinne pankin, niin kuin mekin ehdotettiin aikaa, että kannattaa olla sille lapselle omaa tiliä sitten aina sitä mukaan, tulee. Jos sitten aikuisena saa ne täydet rahat, niin olkoon onnellinen, että on se hyvin toimeen tuleva perhe ollut sillä ihmiselle. Ja en minä sitä pahaksi sano, koska jos se otettaisiin näitä hyvin toimeen tulevia 100 000 vuodessa ansaisivita perheistä, niin kerta kaikkiaan se otettaisiin pikkuhiljaa pois sitten jo jopa 10 000 enemmän ansaisivita. Sen takia se on hyvä, että se on kaikilla. Jopa residentin ja miljonäärin ja öljyseikinkin lapsille se lapsilisä. Tämä liittyy osittain kuntatalouteen, vaan me sitä mieltä. Minä nyt en enempää tässä, kun tämä katsotaan kuitenkin populismismi, niin mä tässä lopettelen tämän pikkuhiljaa ja toivotan teille, siis ja kiitän ensinnäkin siitä hyvästä yhteistyöstä, mikä on valtuustoryhmien kesken ollut. Kaikista ollaan ilman mitään todellisia riitelyjä selvitty kaikista konflikteista. Ja toivoisin, että jonakin päivänä se loppuisi se jatkuva purkuttaminen, että kun sillä lailla tehtiin, että tehdään nyt niin hyvin kuin voidaan ja itse kukin hoidetaan oma leiviskämme tässä kunnan talouden tervehdyttämisessä. Yritetään saada uusia työpaikkoja ja vaikka 300 euroa joka ikiselle työttömälle kuukaudessa lisää rahaa, niin ei sen tarvitse sostussa niin usein käydä. Eli tehtäisiin niin hirveästi sen hyväksi, että meille tulisi todellakin niitä verotuloja. Että itse kukin voisimme omassa elämässämme sitä toteuttaa vähän enemmän. Sitten jäisi bändeillekin käymiseen rahaa ja kaikenlaisiin kulttuuritietoihin ja pikkujen ostamiseen rahaa silläkin henkilöllä. 300 kuukaudessa tulisi bruttokulua lisää. Verojahan verotaan, siinä kyllä vie pienempikin tulo. Vaikka mieltä on sitä, että tuohan minä saan yritystä alimenevältä verotulta, tulolta ei ollenkaan veroja. Pitkään verojen korottamisen siihen on, mä olen ihan samaa mieltä kokoomuskin siitä, että se on nyt käyty loppuun. Sitä ei enää voi tehdä, että kaikki muut keinot käydään nyt ensin läpi. Ja kiitän todellakin tästä ihanasta vuodesta. Olen pyrkinyt olemaan enemmän hiljaa kuin äänessä. Mielestäni olen saanut aika paljon sen takia aikaa. Ja sitten toivotan teille kaikille hyvää ja rauhallista Kristuksen syntymäjuhlaa. Myöskin onnellisempaa ja onnistuneempaa tulevaa uutta vuotta. Kiitos. Kiitoksia ryhmäpuheenvuoroista. Ja esitän, että jatketaan tarvittaessa.
Arvoisa puheenjohtaja ja kaupunkiluvut minun läsnäolijat. Tarkastusvaltakunnan näkökulmasta tarkasteltuna tätä budjetti- ja taloussuunnitelmaa kiinnitän huomioon sinne sivulle 9, jossa mainitaan tämä kuntastrategia, joka koostuu 4 osasta. Ja se kerrotaan, että se on XX-sivulla ja sitten toiminnalliset tavoitteet on XXX-sivulla. Ei siitä sen enempää, mutta kun se yksi tarkastuslautakunnan tehtävä on valvoa myös sitä, että tämä kuntastrategia sitten toteutuu näissä taloussuunnitelmissa. Ja siitä näkökulmasta joitakin huomioita. Ensimmäinen paha asia huomio on se, mistä nyt on jo tänään muuten kertaa puhuttu, on siellä 11 sivun ihan yläreunassa. 0,44 miljoonaa euroa tulee meille alijäämään. Hyvänä asiana totean, että siellä on konserniyhtiölle asetettu tavoitteita. Nyt on hyvä seurata sitten, että näitä myös tapahtuu. Näitä asioita, joita täällä mainitaan, näitä on odotettu edellisellä 4-vuotiskaudellakin. Aika heikolla tuloksella kylläkin. Sitten jatketaan matkaa. Sivulla 12 todetaan, että vanhusten tehostetun asumispalvelun hankintaan myönnettävien palveluseteleiden määrä tulee pienentämään kaupungistrategian näkökulmasta näin huonona asiana. Ja vielä huonompana asiana kotihoidossa on varattu palkkamäärärahat 26 työntekijälle eli yhdelle vähemmän kuin vuonna 2007. Ei kuulosta hyvältä. No, päiväkodin suunnittelu on sitten vähän tämmöinen plus-miinus-asia. Hyvänä asiana mainittakoon tästä elinvoiman näkökulmasta pitkäjärven liikunta-alueelle rakennettava hiekkatotonuuden rakentamiseksi on varattu 120 000 euroa. Kuulostaa siis strategian näkökulmasta hyvältä. Mutta sitten täällä mainittiin tänään, että lainamäärä pysyy samana. Mä oon kyllä näitä lukuja katsellessa todennut, että lainamäärä edelleen kasvaa tulevakin vuotena. Eli sivulla 13 tämä käy ilmi. Ja ei tunnu mitenkään hyvältä todeta, että otetaan lainaa lainan päälle, että voidaan edellistä maksaa. No, pakko mikä pakko, no toi juttu. Sitten voitaisiin päästä sinne taloussuunnitelman puolelle. Siellä sivulla 32, siellä on 5 kohtaa kunnallisverotuotosta alkaen, jossa esitetään tämmöisiä toiveita. Että jos menis näin ja jos menis näin. Ja sitten siellä myös muun muassa mainitaan tuloveroprosentin korotus vuodelle 2019. Olin kuulevina jonkun puheessa tänään, että ei veroja koroteta, eikä suunniteltaisi koroteta. Ei tunnu tämäkään hyvältä. Ja sitten se oikeastaan se kaikkein pahin asia, mennään sivulle 33. Todetaan suunnitelmakaudesta 2018-2021, koska käyttötaloudessa ei kerry vuosikatetta tarpeeksi investointien rahoittamiseksi, kasvaa kaupungin velkamäärä olennaisesti suunnitelmakaudellaan. 2021 lopussa 4000 euroa per asukas. Sitten siinä samaisen palstan alareunassa todetaan, että taloussuunnitelmassa on varauduttu korkokulujen kasvuun lainamäärän kasvun johdosta, ei korkotason nousun johdosta. Kaikki me varmaan ymmärrämme, että korkotaso tulee varmastikin ennemmin tai myöhemmin ja todennäköisesti ennemmin kasvamaan. Ja sitten onkin seuraavassa kappaleessa todettu kyllä, että lainamäärän ja sen myötä korkokulujen kasvu on otettava jatkossa entistä
tarkempaa tarkkailua. Se ei vaan mistään tarkkailusta pelkästään paranna. Ja niin kuin mä totesin, että nämä 5 kohtaa täällä edellisellä sivulla, nämä on sellaisia toiveiden tynnyreitä. Me oletamme, että me mukaan saamme kiinni sen kumulatiivisen alijäämän, joka näyttää erittäin huonoltana, vähän niin kuin pisteenä kiin päälle tälle epävarmuudelle. Aivan viimeinen lause. Mahdollisia myyntivoittoja tai tappioita ei ole kohdennettu suunnitelman vuosille. Toivossa eletään, mutta pahalla näin. Puheenjohtaja, valtuutetut. Sivu 11, konsernikohtaiset tavoitteet. Nyt ikäväkseni tätä tässä lukiessa, niin täältä puuttuu nyt konserniyhtiöt. Eli Telian talous ja Hokatien kartano ja mun nähdäkseni niin nekin olisi kyllä syytä tässä olla. Ja olen ymmärtänyt, että sielläkin jotain murheita on tulossa, niin niitä olisi ollut hyvä tässä olla mainintaa. Merkittävää verojen kiristymistä.
ja muutoinkin niin kuin sellaisten henkilöiden, jotka miettivät, että mistä käsin käyvät töissä naapurikunnissa, maakunnan alueella, mihin asettuu asumaan, niin kyllä ilman muuta selvää on, että jos meillä on näkymä siitä, että tämä kaupunki on verotustasoltaan alueen kaikkein korkeimpia, niin se kerta kaikkiaan se tie johtaa niin kuin umpikujaan meidän taloudessa, ja tällaista viestiä, mikä tähän nyt sisältyy, ei todellakaan saisi antaa, vaan päinvastoin meidän pitäisi tässä todeta, että veroja ei nosteta. Tervetuloa asumaan kokemalle, että emme tule yllättämään muuttajaa sillä, että veroja kiristettäisiin. Eli pitää löytää muita konsteja. Tiedän, että se ei ole helppoa, mutta myös se linja, että ongelmia sanotaan, että ratkaistaan veroprosentin nousulla, niin se johtaa väljämättä umpikujaan ja tämän tarun loppuun ennen mitään, tai mieluummin jo aikaisemmin kuin myöhemmin. Sitten haluaisin tässä nostaa esille tämän tilanteen, mikä on tällä sosiaali- ja terveydenhuollon sektorilla Keski-Satakunnan osalta. Kuntayhtymän talous on nyt hyvässä kunnossa, kun alijäämän kattamiseen silloin 2016 lähdettiin hyvin päättäväisesti ja nopeilla ja voimakkailla toimenpiteillä, ja niin, että nämä toimenpiteet suunniteltiin ja toteutettiin koko henkilöstön yhteisillä ponnistuksilla ja yhteisellä sitoumuksella itse suunnitellen ja itse toteuttaen ja hyvän tulokseen tällä tavalla päästen. Muutenkin kuntayhtymän sisällä on tämmöinen toiminnallinen tilanne parantunut muun muassa sen takia, että on otettu käyttöön asiakastyytyväisyyden mittausjärjestelmä, joka on osoittanut, että julkinen palvelutuotanto pystyy tuottamaan hyviä tuloksia. Me olemme tämä asiakastyytyväisyysmittaus osoittaa, että palvelun laatuun ollaan hyvin tyytyväisiä, kun tämmöistä samanlaista mittausmenetelmää on käytetty muuallakin, niin erittäin harvoin julkisen palvelun tuotannossa on päästy niin hyvin tuloksiin kuin kuntayhtymän osalta on päästy. Ja tämä on tietysti johtanut paitsi siihen, että kun tämä käynnistettiin, että henkilöstö on valpastunut ja myöskin pyrkinyt parantamaan jokainen kohdaltaan palvelutasoa, mutta myöskin se, että on tullut hyvää palautetta, niin on johtanut siihen, että kun yleinen käsitys on ollut se, että julkinen palvelu ei pysty kilpailukykyisesti ja hyvin toimimaan, niin kun palaute onkin ollut hyvää, niin se on nostanut henkilöstön oman arvon tuntoa ja parantaa työviihtyvyyttä ja tällä tavalla niin kun johtanut tämmöiseen positiiviseen kierteeseen, että kiitos on tällä tavalla saatu, kiitos on tuottanut yhä parempaa palvelua ja joka tietysti on sitten taas näkynyt näissä mittauksissa. Mutta sitten kun on mietitty, että millä tavalla niin kuin edelleen voitaisiin kehittää niin, ja myös kustannustehokkaasti toimintoja parantaa, niin se mitä Keski-Satakunnassa on jo tehty tähän mennessä, mikä on jo myöskin tähän sote-uudistukseen liittyvä tavoite, jota muualla
todella tavoitellaan toteutettavaksi, mikä Keski-Satakunnassa alueella on ollut jo kauan käytännössä, eli se, että erikoissairaanhoidon palveluja on tuotu perusterveydenhuollon tueksi. Se on tuottanut monipuolisesti palvelun parantamista, mutta myöskin vähentäessään sairaanhoitopiirin palvelujen käyttöä on ollut kustannustehokas toimenpide. Hiljattain tässä puhuttiin televisiossa Haminasta, jossa on otettu käyttöön tämmöinen videolääkärin vastaanotto. Keski-Satakunnan osalta geriatrian puolella erikoislääkäri on ollut käytettävissä jo useamman vuoden ajan videoyhteyden kautta ja kokemukset ovat hyviä. Meillä on todella korkeatason asiantuntemusta käytettävissä nykyaikaisia menetelmiä käyttäen. Nyt ensi vuoden puolella on tarkoitus aloittaa videovälityksellä lääkärin vastaanotto, joka ehkä on enemmän sitten nuorempien asiakkaiden palvelun parantamista, mutta myöskin kustannustehokkaana menetelmänä varmasti tulee niin vakiinnuttamaankin paikkansa tulevaisuudessa tärkeänä osana tuota lääkäripalveluja. Tässäkin kuntayhtymä on edelläkävijä koko valtakunnan aluettakin ajatellen. Mutta yhdessä osassa, joka sekin on soten uudistus tavoitteiden mukaista, ollaan muita alueita jäljessä, ja se on se, että tällä alueella sosiaali- ja terveyspalvelut ovat eri organisaation hoidossa, ja se johtaa siihen, että palvelujen kehittäminen ja kustannustehokkuuden parantaminen ei ole mahdollista samaan tapaan kuin olisi, jos nämä toiminnat olisivat yhdessä organisaatiossa. Ja kun meidän pitää koko ajan miettiä myös sitä, että miten ollaan parhaiten valmistautuneita tähän sote-uudistukseen, maakuntauudistukseen, niin siinäkin mielessä olisi perusteltua, ja se on työn alla, että valmistaudutaan, mietitään millä tavalla tämä tässä integraatio-osiossa voisimme näitä alueen palveluja kehittää ja niiden tulevaisuuden varmistaa, ja tuota työtä ja suunnittelua on tarkoitus tehdä alkavan vuoden aikana. Ja varmasti sillä se on yksi tapa, millä voidaan myöskin kuntien kasvavien kustannusten, ainakin sitä kustannusten nousupainetta leikata, kun tuota päällekkäisiä toimintoja voitaisiin karsia ja saada tällä tavalla tehokkuutta toimintaan lisää. Mutta nämä on niitä asioita, joita minusta kaikkia, mitä käytettävissä on, pitää niin kuin miettiä. Muutoin niin kuin tämä Kokemäenkin osalta kaupungin toiminta itsenäisenä kuntana, mihin me varmasti kaikki tavoittelemme, niin ei vaan ole mahdollista, jos meidän taloudellinen pohja ei pidä ja emme saa tätä taloutta tasaisin. Kiitoksia. Ja seuraavana paikalla on varavaltuutettu, on Vesa Mäkinen. Varavaltuutettu ja Marko Lahtisen välimäki varmaan ja elämäkysymykset saapumassa kokoukseen. Joten se Vesa Mäkinen tulee sama kulman. Lainamääräkin automaattisesti lisääntyy, vaikka ei yhtään otettaisi lainaa.
Eli 4-5 vuoden aikana, niin jossa kun oli 4000 aina, niin se on jo 4100 euroa sitten jokaista kokemäistä kohti. Että meidän ei periaatteessa tarvitse tehdä mitään, kun meillä on aina me lisääntyy joka vuosi henkilökohtaisesti. Eli tuota, se on niin jotenkin semmoinen tilanne, että tähän täytyisi jotakin löytyä. Aikanaan oli semmoinen puhe, puhuttiin hallinnon keventämisestä ynnä muusta vastaavasta kunnan toiminnan, että se täytyy sopeuttaa asukaslukuun tämä meidän menopuoli. Tulojen kanssa on tekemistä, että niitä saadaan, mutta jos menopuoli saadaan niin normaalin perheessä, mutta jos normaalin perheessä tuosta avioliitosta lähtee toinen kävelemään, niin vaikka eri kunta, niin se ei velat seuraa kyllä mukana siinä. Eli silloin tavallaan tapahtuu semmoinen oikeudenmukaisuus, mutta nyt jos täältä lähtee pois puolestikin kokemaan, että tulee vähän niin kuin Sallan tauti sitten, niin hyvänä aikana niin meillä on sitten kaksinkertainen vero, että me jotka täällä sitkeästi pidetään vaan kokeilmäkeen yllä. Eli kyllä mä nyt tämän korkeaojan tarkastusvaliokunnan puheenjohtajan näin, että pyrittäisiin nyt vaan siihen, että tehtäisiin ne pienet investoinnit, mitä tarvitaan kunta, siis tämän, niin kun, että meillä pysyy tämä kunta sillä tavalla kasassa, että tiet ja muut on kunnossa ja asfaltit kohtuulliset ja katuvalotkin pikkuhiljaa säästämään tuetaan niillä, kun ne laitetaan kuntoon. Mutta nämä tämmöiset suuret investoinnit, kun meillä näitä rakennuksia on, niin ne voisi kehittää jotenkin muuten. Että ei nyt automaattisesti pidetä selvänä, että sen päiväkotiin tehdään. Että tässä nyt on vähän sama tyyli kuin tässä koulurakenneuudistuksessa, että nyt sitä tarpeeksi kauan kun puhutaan, niin kyllä se sitten läpi menee. Että me ei ole saatu vielä niitä semmoisia tilanteita, että mitkä muutkin mahdollisuudet tässä olisi. Onhan se mahdollisuus kunnan antaa selvää rahaakin päivähoitoon niin, että esimerkiksi puolet siitä, mitä kunta itse sijoittaa siihen päivähoitoon, niin annetaan yksityiselle henkilölle, että se hoitaa lapsensa kotona, jos hän ei muutenkaan ole nyt välttämättä niin kova palkka niin sillä työmarkkinoilla, että sitten niillä verotuloilla voitaisiin sitten sanoa, että kunta hyötyy siitä, kun on hyvä palkka, niin ihminen jää hoitamaan kotiin lapsiansa. Kyllä nämä on tämmöisiä arvokysymyksiä ja myös sitä, että millä tavalla se kunta säilyisi jatkossakin tämä meidän kokemäki, kun me ei haluttu kuitenkaan sinne kuntaliitoksiin muun muassa Porin kanssa, eikä oikeastaan Harjavallan kanssa, en tiedä olisiko Harjavalta meitä otsannutkaan. Mutta kyllä tulee mieleen, että kyllä tässä kaikki keinot pitää käyttää tässä ennen kuin tätä suurta päiväkotia ruvetaan rakentamaan. Et pidetään siitä nyt huoli, että ei nostettaisi tätä Kokemäen velkatasoa sinne 30 miljoonaa, mikä siellä näyttäisi olevan tuolla suunnitelmassa. Et ei meidän kaikkia tarvitse toteuttaa niitä. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt ei ole puheenjohtaja. Puheenjohtaja valtuutettu läsnä oli. Olisi tarvitse nostaa talousarviosta sivulta 23 on pelastustoimen, mitä nyt jää tänä päivänä aika pienelle huomiolle, koska meillä ei siinä käytännössä ole mitään muuta kuin maksajatooli. Mutta mä oon sitä koko ajan yhdistä huolestuneempana ja niistä ärsyntyneempänäkin seurannut, miten se käytännössä menee, kun Porin kaupunki yksin sanelee pelastustoimen budjetin ja muut kunnat sitten maksaa sen, mitä Porin kaupunki käytännössä on päättänyt. Ja tietysti toi nettosumma tuossa nyt on vähentymässä, niin meidän talouden puolesta niin varmasti hyvä asia, mutta kaiken kaikkiaan, jos pelastustoimessa on nyt menty ainakin 5 vuotta, muutama nollakasvun vuosi, joina vuosina leikattu jopa 800 000 budjetista, ja nytkin sitten ensi vuodelle on lähdössä yli 400 000 budjetista pois, kun siinähän kävi sillä lailla, että pelastuksen johtokunta pyysi kunnilta lausunnosta esitystä talousarviosta, muun muassa Porin kaupunki lausui siitä, että ok, mutta sitten kun siellä taloutta käsiteltiin, niin Porin kaupunki päätti, että
he leikkaa 140 000 pelastustoimen budjetista pois, joka sitten käytännössä tarkoittaa, että koko pelastustoimen budjetista lähtisi yli 400 000 euroa. Ja kun kuitenkin sama palvelutasopäätös on voimassa, pitää samaa palvelutasoa pitää yllä, palkat nousee, kaikki muut kulut kasvaa, niin mun nähdäkseni se alkaa olemaan tällä hetkellä ihan mahdottomassa tilanteessa. Ja mun vahva näkemykseni siitä, että nyt täytyisi alkaa muiden kuntien myöskin yhdessä keskustelemaan siitä asiasta, että mitä sille pitäisi tehdä. Sillä asialle tehdä, että ei se voi mennä niin, että Porin kaupunki yksin reilun kolmanneksen maksuosuutelansa sanelle, mitä muut tekee. Ei ole pelkkään yleiskeskus. Ja esitän, että ennen kuin menemme tähän yksityiskohtaiseen talousarvion käsittelyyn, niin pitäisimme pienen tauon. Ja olemme kohdassa kuukausiin vuosi 2018. Ryhmäpuheenvuorot ja yleiskeskustelu on käynyt, niin esitän, että käsitellään yksi. Sieltä sisältä erikoissairaanhoidosta.
Merikalvo. Joo, tulee siinä kohdassa sitten, kun käsitellään sitä rahamäärää. Selvä. Eli on menossa sivut 6 ja 13. Yleisperustelu. Korkeaoja, ole hyvä. Puheenjohtaja, se mitä Ränneli tässä jo totesi, toi sivulta 9, noi eksät varmaan pitää korvata asian mukaisilla. Niin, eli sivun 9 lopussa. Kuntastrategia tavoitteiden toimenpiteiden mittareiden vastuuteen pääomien konkreettisen taloushallinnon kirjan sivulle. Mitkä ne sivut on? Sivu 9 on tämä varmaankin sopii valtuustolle. Oksanen? Niin puheenjohtaja, myöskin sivu 13, niin tässä oikein puolessa ja toisessa kappaleessa on samoja tekstiä. Sivu 13. Oikea puolinen kappale. Joo. Kenenkäs eksii nämä sitten? Minä sitä en tiedä, kun olen aika kaupunginjohtaja. Mikä sivu sitten tähän tulee? Onko tämä sellainen stilistinen, joka aloitti ohjelman? Hyvä valmis on sitä mieltä. Sitten siellä sivulla 11 on konsernin ohjeistus ja tavoitteet. Niin sieltä puuttuu se yksi konsernin kirjatalous ja hakatien tarjonta. Oletteko saaneet kirjattua tavoitteet? Kiinteistöosakeyhtiöiden tulee sopeuttaa omistamansa asuntokanta tulevaisuuden asuntotarpeeseen ja jatkettava taloutensa tasapainottamista. Eli voiko valtuusto yksimielisesti hyväksyä tämän lisäyksen tänne talousarvioon? Eli hyväksytty tämä lisäys ja hallintojohtaja täytyy tämän lisäyksen sitten kirjallisen. Konserniausto esittää. Puheenjohtaja. No, ole hyvä. Konserniauston puheenjohtajana esitän tätä. Toivon, että joku jaosto jäsen kannattaa. Konserniauston puheenjohtaja on esittänyt. Ja Prinkkala. Puheenjohtaja, läsnä kannattaa. Valtuutettu Grönruusin esitys. Ja Prinkkala. Eli lisätään tämä konsertti sinne. Kerjantalot ja pakatajat. Onko muuta sivulla 6-13? Valtuutettu Oksanen. Niin puheenjohtaja, minulle jäi vähän selväksi, että tämä Prinkkalan esitys siitä, että poistetaanko tämä teksti täältä sitten sivulta 12 tätä kotihoidon osalta, koska jos se jää tänne, niin se on ristiriidassa sitten sen talousarvion lukujen kanssa. Eli sivulla 12 perusturvalautakunnassa. Eli Prinkkala on esittänyt, että tämä teksti poistetaan täältä. Kotihoidossa on varattu palkkamäärää 26 työntekijälle, eli yhdelle vähemmän kuin vuonna 2017. Oksanen? Joo, puheenjohtaja kannattaa Prinkkalan esitystä. Ja Prinkkalan esitystä on kannatettu. Onko valtuusto yksi?
yksimielinen siitä, että tämä teksti voidaan poistaa. Puheenjohtaja Valkuvedu. Tuossa ryhmäpuheenvuoroissa, kun puhuttiin tästä kotihoidosta, niin sekä keskusta että vasemmisto esittivät huolestuneisuutensa näiden tulevien hoitomuotojen tasosta, kun sieltä vähenee tämä henkilökunta. Mutta sosiaalidemokraatit oli keskustelussaan sitä mieltä, että se pelkkä huoli ei riitä, vaan tuota noin, niin sille täytyy tehdä tälle esitykselle jotakin, eli sitä ei hyväksytä. Ja se merkitsee sitten tuolla rahoituslaskelmassa myöskin sitä, että se täytyy se rahamäärä jotenkin sieltä järjestellä. Ja me tullaan sitten esittämään tulevaisuudessa sitä, että sen saman hallinnon alan sisällä erikoissairaanhoidosta siirretään tämä raha tänne kotihoitoon, niin silloin ei tarvita mitään budjettimuutoksia muuta kuin sen hallinnon alan sisällä. Korkeaoja. Puheenjohtaja, on selvää, että tällä sektorilla niin kuin paine kotiin annettavien palvelujen osalta kasvaa ja tarve kasvaa, että todennäköisesti kyllä tämä on hyvinkin tarpeellinen muutos. Tietenkin sitten kysymys siitä, että tämä rahoitus sillä tavalla, että päätetään vain, että erikoissairaanhoidon puolelta vähennetään, niin se on kyllä semmoinen päätös, joka on aika lailla tyhjä päällä, jos totta puhutaan, että se, että voimme sen täällä tehdä, mutta tuota noin ihan siis kun ymmärtääkseni lähtökohta on ollut se, että budjetit on tehty tältä osin niin kuin pohjautuen siihen arvioon, mikä tuota on tehty niiden palvelujen tulevasta tarpeesta ja kustannuksista, mitä erikoissairaanhoidossa on, niin tuota, kyllä se on jonkunasteista itsepetosta se rahoituksen hoitaminen tällä tavalla, että tuota, tai voi olla, että se hyvinkin toteutuu, mutta tuota, noin näin tehtynä sille ei ole oikein semmoista kestävää perustetta ole olemassa. Mutta että omakin käsitykseni on kyllä se, että meidän tässä sosiaali- ja terveydenhuollon kentässä meillä on hyvin laadukas, myös Satakunnassa hyvin laadukas erikoissairaanhoidon taso, mutta on se myös aika kallis. Että jos tästä budjetistakin olemme nähneet, että perusterveydenhuolto on suhteutettuna, se on kaksinkertainen kustannus. Oikeastaan niin kuin, ei niiden suhteiden varmaan ihan toisinpäin pitäisi olla, mutta sen suhteen pitäisi olla toisenlainen. Että meillä on liian erikoissairaanhoitopainotteinen terveydenhuollon järjestelmä, jotta se olisi niin kuin tehokas ja kustannustehokas myös. Kyllä mä tätä sitten kannatan, mutta haluan huomauttaa tämän rahoituksen kyllä olevan aika lailla työnpäin. Puheenjohtaja valtuutetut, tässä nyt olisi ollut hyvä tilaisuus, kun oltiin tuossa kokoontunut, olisi voinut tuossa ryhmien puheenjohtajien kesken tämä asia käydä, niin ei tarvitse täällä salissa sitä käydä, koska tämä asia on ihan hyvä ja niin kuin valtuutettu korkeaoja se on niin tyhjän päällä se kuitenkin se rahoitus, että se joko onnistuu tai ei onnistu, mutta me ei pysty tästä etukäteen sanomaan, että säästyykö se sieltä erikoissairaanhoidosta vai ei. Et siinä mielessä se on ihan fiksua, kun tämä kuitenkin tulee lautakunnasta ja hallitus on sitä käsitellyt ja nyt sitten täällä tehdään vähän semmoinen kuin ota tai jätä tarjous. Mutta ei meidän ryhmä nyt sitä vielä säännöstykseen, jos muut on sitä mieltä, että näin tehdään. Aina täällä tällä ei väkkinäisesti ruvetaan siirtämään rahasummia toiselta puolelta toiselle puolelle, kun mun käsitykseni onko missään niin kumminkaan mitään löysää. Niin haluaisin hänen katsantokantansa kyllä tähän, niin kun itse päätä, mitä minä tulen tästä, että tosiaan että tämä on realistisesti tämmöinen rahojen siirtely. Mulla on myös replikki hänelle. Joo, täällä on puheenvuoroa pyydetty.
sitten perustuva johtajalle. Eli Pertta. Joo, meni ohitte ja meni sen pyytää myöskin perustuva kommentteja. Selvä. Brinkka. Niin, puheenjohtaja, tästä oli, että täällä on talousarvioissa tuo budjetoitu ensi vuonna erikoissairaanhoito on 10 140 000. Uskoisin, että sieltä 25-30 tonnia voi olla. Se on kumminkin 200 000 enemmän, mitä on tänä vuonna. Merikallio. Puheenjohtaja, valtuutetut, perustelen vielä tätä ehdotustani sille, että noin niin, kun näköjään noita vuodepaikkoja vähennetään huomattavassa määrin. Ja jos kotihoitoa vähennetään yhä edelleen, niin tilanne on täysin kestämätön silloin potilaiden kannalta, jotka joutuvat tämmöisen kohteeksi. Oli äärimmäisen vaikea löytää ratkaisua, että mistä se raha otetaan. Ja huomaan sen, että joka ikisessä budjettikäsittelyssä, jos tässä vaiheessa ryhtyy esittämään mitä tahansa, niin aina on vastarannan kiskejä, että nyt ei voida tehdä mitään, kaikki on joutu lukkoon. Mutta on ihan aiheellista joskus pohtia myös, että onko kaikki ollut siis todellakin kaupungin hallituksen jäljiltä semmoisessa mallissa, joka on täysin järkevää. Ja sen takia tehtiin tämä, koska se, mitä yleisöltä tulee valituksia kaikkein eniten ja huolestuneisuutta, on juuri tämä siirtymävaihe, kun ollaan siirtymässä kotiin ja tarvitaan sitä kotihoitoa. Ja toisaalta on asialla, että myöskin sillä tavalla, että ei se tasapaino säily sillä, että me todetaan täällä vaan, että näin on, kun se voidaan kuitenkin järjen mukaan järjestää tällä tavalla. Puheenjohtaja, valtuutettu. Olisiko tässä nyt kuitenkin verkoiltu joku, toivottavasti ei ole, joku sellainen, että yksi 27 tai 6 on epäsopiva henkilö ja sen takia ei vai? Onko tämä paikka ollut jo käytössä vai ei? Siksi tätä perusturvajohtajalta haluan, jos työyhteisössä on joskus yksi enemmän tai vähemmän vastarannan kiiski, että koko pöytä heiluu sen takia, kun siellä on yksi hankala tyyppi, niin tietenkin se silloin yritetään tehdä jotain, että saataisiin asia eteenpäin. Toivottavasti ei ole tällaista nyt. Tästä kuitenkaan kysymys. Olisi kiva kommentti. Enkä halua tietenkään sellaista tilannetta. Täällä on varattu määrärahan 26 työntekijälle. Ei puhuta mistään henkilöstä, vaan työntekijöistä. Oksanen, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja. Kotihoito on mitä isommassa määrin ennaltaehkäisevää hoitoa ja se saattaa yksi keskussairaalan käynti vähemmän, niin saattaa tuoda tämän rahasumman takaisin. Ja onhan siellä sosiaalipuolella tai perusturvapuolella sitten mahdollisuus keskustella siitä, että tarvitaanko sitten kahta varahenkilöä palkattuuksi sillä hetkellä, jos tämä päätös menee yksimielisesti valtuustossa läpi. Joka tapauksessa kotihoito on ehdottomasti ennaltaehkäisevää hoitoa, että siinä mielessä niin kannattaa niin mun mielestä niin tässä tilanteessa niin on oikein oivallinen paikka niin ottaa se erikoissairaanhoidosta tämä kustannus. Perusturvajohtaja, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu ja muut läsnäolijat. Perusturva talousarvioa laadittaessa ja päälliköiden kanssa kun pohdimme, että mistä kaikkialta niitä leikkauksia voisi tehdä, kun raamiin yritettiin tavoitella siihen kuitenkaan pääsemättä. Pyrimme miettimään jokaisesta tulosyksiköstä, että mihin näitä säästöjä voisi kohdistaa. Kaupungin talouden tasapainotusohjelmassa on useiden kotihoidon työntekijöiden vähentäminen eläköitymisten vuoksi, mutta tähän mennessä niitä ei ole vielä tehty yhtään. Sinänsä kotihoidon henkilöstömäärän vähentäminen ei ole mikään positiivinen asia, mutta nykyisessä taloustilanteessa olemme todenneet, että Kemän kaupungilla ei
tulevaisuudessa varaa enää siihen sote-palveluiden tasoon kuin aikaisemmin vuosina. Kotihoidossa määrärahat koostuvat pääasiassa suurimmaksi osaksi henkilöstön palkkakuluista. Ja jos jostain pitää vähentää, niin se vähennys väkisinkin kohdistuu henkilöstöön. Ajatus on ajateltu toteuttaa niin, että eläköitymisen myötä yksi hoitajan paikka jätetään vaan täyttämättä. Tänään kaupunginhallituksessa käsiteltäväksi tuleva fysioterapeutin määräaikainen toimi, joka kustannettaisiin, katettaisiin sieltä perintövaroista, on ajateltu kompensoivan myös tätä vähennystä. Lisäksi valtakunnallisestikin tavoitteena on kohdistaa kotihoidon palvelua paljon käyttäviin asiakkaisiin. Eli kotihoidon mahdollinen myöntämiskriteereiden päivittäminen kohdistuisi niihin asiakkaihin, jotka saavat kotihoidon palvelua joka toinen viikko tai kerran viikossa, ei niihin asiakkaihin, jotka saavat päivittäin palvelua. Kuka sitten hoitaisi nämä kerran viikossa apua tarvitsevat asiakkaat, niin ne asiakkaat kääntyisivät yksityisten palveluntuottajien puoleen, joita nyt nähdäkseni on täällä kokemalla tulossa lisää, ihan lähihoitajan tasoisia, ja heidän leipänsä on sitten tulevaisuudessa kiinni siitä asiakasmääristä. Eli tämä muutos saattaisi sitten lisätä näiden yritysten mahdollista toimimista. Sitä en mitenkään vastusta, että tämä kotihoidon yhden työntekijän vähentäminen sieltä otettaisiin pois, mutta se tosiasia, että mistä se sitten perusturvan alta otetaan, on toinen asia. Useampina vuosina olemme todenneet, että me voimme suunnitella sinne perusterveydenhuoltoon tai erikoissairaanhoitoon menoja, ja sitten se, miten ne toteutuvat, niin se on toinen asia. Satakunnan sairaanhoitopiiri on kyennyt arvioimaan aika lailla hyvin nämä seuraavien vuosien talousarvionsa, ja me olemmekin suunnitelleet hyvin pitkälti heidän luonnostensa mukaan talousarviot, ja niissä ei suuria heittoja ole ollut. Se jääkö sitten 35 000 euron meno sieltä erikoissairaanhoidosta ensi vuonna toteuttamatta vain sen tähden, että me päätämme niin, ei ole välttämättä ihan varmaa. Me emme kuitenkaan voi sanoa sairaanhoitopiirille, että he jättävät joitakin operaatioita tämän vuoksi tekemättä, vaan kyllä heidän palvelujen toteutuminen toteutuu ihan tarpeiden mukaan, ja siihen meidän on kyllä tosi vaikea päästä vaikuttamaan. Puheenjohtaja, valtuutettu, tuntuu vähän oudolta, että perusturvajohtaja on vähentämässä omaa väkeä ja siirtämässä työntekijöitä tai ostamassa palveluita yksityisiltä yrittäjiltä. Tässä taannoin, kun Henrik Hovista on keskusteltu, niin oli mun mielestäni ihan erilainen ääni. Ja jos kerran siltä tuntuu, niin siellä on ylimääräistä, niin otetaan tässä summa sitten tuolla noista sijaisten R-rahoista. Valtuutettu Tuominen, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kyllä itse kanssa olen todella huolissani tulevaisuudessa kotihoidossa. Just tuossa kuulimme, että kuntayhtymässä ollaan vähennetty tai vähentämässä vuodeosastopaikkamäärä 30, ja
ajattelee, kuinka laaja asukaspohja on näiden 30 vuoden osasta paikan käyttäjinä. Laskiskin tuossa noin, että noin 20 000 ihmisestä puhutaan. Se tarkoittaa sitä, että hoitoajat lyhenevät entisestään osastoilla, kotiutetaan yhä kiivaampaan tahtiin, eli kotiin tulee huomattavasti niin huonokuntoisempaa ja enemmän avun tarvitsijoita osastolta. Ei he kerkeä siinä lyhkäisessä ajassa kuntoutumaan siellä osastolla siihen kuntoon, etteivätkö he mitään apua tarvitsisi. Todella huolestuttaa, mikä tulee olemaan kotihoidon tilanne jatkossa. Mun mielestäni ei ole yhtään varaa vähentää sieltä työntekijöitä, johtuen pelkästään siitä, kun katsotaan tilastoja, miten mikä on ikäjakauma kokemäällä. Kyl-indeksit kertovat sairastavuuden täällä sekä nuorempien että vanhempien ihmisten joukossa. Ja me elämme huomattavasti vanhemmiksi ja sekin kasvattaa sitä avun tarvetta. Olen hyvä. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Yhtymä valtuustaisi tuolla Keski-Satakunnan sairaanhoitopiirin valtuuston kokouksessa myös tuli ilmi tällainen tyyli tai uusi suunta, että siellä mahdollisimman nopeasti ollaan ihmiset kotiuttamassa kotiin, ei juurikaan yötä, vaan tullaan sitten olettaen kuntien terveysasemille. Ja siellä on tämä kotiutussysteemi nyt myös tehostunut, että näitä siirtoviivemaksuja ei sitten juurikaan toukokuun jälkeen ole tullut ja tuskin niitä on tänne talousarvioon suunniteltu vuodesta 2018, päätä ei voi ajatella siitä, että ruvetaan säästämään. Mutta tämä teko- ja tiimijuttu ei myöskään kannata unohtaa sitä sen tehostettua hoitosysteemiä, että kun tullaan sinne vuodeosastolle ja ollaan siinä kunnossa, että sitä tehostamista sinne kotiin tarvitaan, niin tämä teko ja tiimi tulee sitten kehiin. Mietittiin tuossa perustuvassa, kovasti pohdittiin, että ei tämä nyt oikein hyvältä näytä, tämä yhden henkilön vähennys palkkakuluissa, mutta luotimme sitten siihen, että saisimme sen toiminnan suunniteltua sillä tavalla, että vähemmän apua tarvitsevat pystyisivät sen hankkimaan sitten palvelun tuottajilta. Joo, puheenjohtaja. Tämä on ihan kätevä tapa, että siirretään se kustannus sinne erikoissairaanhoitoon, otetaan se sieltä ja sitten kun erikoissairaanhoito takia syksynä laaditaan lisää ylityspyyntöä ja lisää rahaa, niin sitten syytetään erikoissairaanhoitoon siitä, että taas menee ylitte. Mutta niin kuin sanoin tuossa, niin periaatteessa, jos nyt ollaan yksimielisiä siitä, että se tarvitaan se yksi siellä, niin emme lähdetä sitä äänestyttämään. Mutta se, että pitää semmoista vähän itsensä pettämistä nyt tässä kohtaa, koska se erikoissairaanhoidon lasku on ihan täsmälleen sama, päätettiin me mitä tahansa tässä. Hei, puheenvuoro pyyntö ja päätän keskustelun talousarvion sivuista 6 ja 13. Eli sopiiko lautakunnalle niin, että voidaan yksimielisesti hyväksyä nämä muutokset, mistä on keskusteltu. Eli lisäys sinne konserneihin, Terjantalot ja Akatien kartanot ja se tavoiteteksti, mitä on luettu ja poisto, tämä kotihoitosalaratu palkkamäärä 26 työtä. Sopiiko valtuustolle päätäneen? Sopii. Hyvä.
sivu 16. Talousarvio 2018, käyttötalouslautakunnassa. Tai keskustelun valtuutettu Prinkkala. Niin, puheenjohtaja, siinä nyt ei ollut summaa mainittuna tuossa, mutta täällä nyt tämä kohta 00030020 erikoissairaanhoito, niin toi 10 140 000, niin siihen pitkä vähennys. Eli minä olin sivua 16 rahoituslaskelma, eli se hyväksyttiin ja nyt oltiin tässä talousarvio 2018 käyttötalouslautakuntaan, eli tähän kohtaan ei muutostaakaan. Muutos tulee sitten talousarvio 2018 käyttötaloussitoumustasoon. Koska ei esitys sisältänyt sen, että siihen perusturvan talousarvioon sinänsä ei tule muutoksia siinä loppuun. Se hyväksytään ja sitten mennään siihen talousarvioon 2018 käyttötaloussitovuustasolla yleishallinto, perusturvalautakunta, kasvatus- ja opetuslautakunta, vapaa-aikalautakunta, tekninlautakunta ja ympäristölautakunta. Ja tänne tulee se valtuutettu Prinkkalan esittämä muutos, eli lisätään yksi palkkoihin, yksi kodinhoitajan palkka 35 000, joka otetaan erikoissairaanhoidosta. Sopiiko tämä, että valtuusto yksimielisesti voi päättää tämän ilman äänestystä? Sitten ollaan kohdassa osastokohtaiset toiminnalliset tavoitteet. Eli kaupunginvaltuusto, edellinen kaupunginvaltuusto on hyväksynyt kunnan strategian vuosille 2017-2020, joka on täällä liitteenä. Siinä on kolme tärkeää kohtaa, jotka on jaettu alakohtiin. Ja nyt minä kiitän sivistyslautakuntaa, joka on kokouksessaan käsitellyt näitä toiminnallisia tavoitteita niin, että sivistyslautakunta on liittänyt tämän strategiakohdan. Ja minä toivon, kun sitten hallintokunnat tekee käyttösuunnitelmaa, niin samassa yhteydessä hallintokunnat miettivät, että miten nämä toiminnalliset tavoitteet sijoittaa tähän strategiaan. Ja kiitoksia tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle, että kiinnitit myös samaan asiaan huomiota. Eli osastokohtaiset toiminnalliset tavoitteet. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty. Sitten olemme taloussuunnitelmassa vuodelle 2018-2021. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty. Sitten olemme tuloslaskelma ja rahoituslaskelma 2018-2021. Keskustelu. Keskustelu päättyy. Ja sitten olemme kohdassa investoinnit. Keskustelu. Keskustelu päättyy. Hyväksytty. Ja sitten siellä on vielä liitteet ja kaavat. Eli talousarvio vuodelle 2018 ja taloussuunnitelma vuosille 2018-2021 on
hyväksy. KES Oy haki asemakaavan muutosta Suokkaan teollisuusalueelle. Ja tekninen lautakunta on asiaa käsitellyt neljä kertaa ja kaupunginhallitus kerran ja kaupunginhallitus ehdotus on, että kaupunginhallitus päätti esittää kaupunginvaltuustolle, että se hyväksyy kolmesta kuudesta 2017 KES-Oyn asemakaavan muutoksena kaavapäätökseen sisältä sitovan kontaktin ja lopputulokset ovat saaneet asiaan kuuluvat viitteet. Avaa keskustelun. Sitten olemme kohdassa 8. Suomen Kuntaliiton valtuuskunnan vaali. Suomen Kuntaliiton ylintää toimielimeen valtuuskuntaa valitaan 66 jäsentä ja 66 varajäsenäänestyksellä. Vaali kiirehtää toimitettavalla vaalilla. Eli tämä tulee Kuntaliiton valtuuskunnan sijaan. Ja satakunnan vaalipiiristä, niin me kuulumme valitaan 3 jäsentä ja 3 varajäsentä, ja sitten valtuuskuntaa valitaan lisäksi 9 jäsentä ja 9 varajäsentä tasauspaikalla. Vaali on suljettu suhteellinen listavaali. Eli jokaisella on yksi ääni. Ehdokaslistalle voi antaa tyhjän ääni. Tulos lasketaan ja vahvistetaan Kuntaliiton valtuuston vaalilautakunnan kokouksessa 16.1.2008. Mutta jotta me saisimme tämän meidän oman tuloksemme tietoon, niin sopiiko niin, että pöytäkirjan tarkastajat toimivat myös äänten laskijoina ja tulevat sitten tämän toimituksen jälkeen laskemaan ne meidän omat äänet. Ja valtuutetulle on jaettu liite asiaan liittyen. Mitä? Missä se uurna on? Missä se uurna on? Ja nyt valittu mikrofoni. Puheenjohtaja, jos valtuutettu on valittu, niin mä näin laskun perin. On vaalilautakunta, mutta sopisiko valtuustolle nyt, että ääntölaskijat toimivat tässä? Nyt annan puheenvuoron käytännön ohjeesta hallintojohtajalle. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Muut läsnäolijat. Valtuutetuille on jaettu jokaiselle nyt yksi äänestyslippu sinne pöydälle. Onko kaikki löytänyt sen ja onko se vielä puhdas? Eli toimitetaanko uusi lippu? Ehdotan, että kaikki merkitsevät sinne sen oman äänestysnumeronsa, mitä listaa äänestää. Listat löytyy sieltä liitteistä. Taittaa sen lipun kerran kahtia. Uurna on täällä. Ja jos sopii, niin sitä mukaan kun luen nimiä listalta, niin tulee järjestyksessä pudottamaan sen äänestyslipun tuonne uurnaan. Ja tämän jälkeen pöytäkirjan tarkastajat tulevat suorittamaan äänten laskun. Eli ensimmäisenä tarkistaa lippujen määrän, äänestyslippujen määrän, ja sen jälkeen tarkistaa vaalin tuloksen. Ja sen takia pöytäkirjan tarkastajat, ettei sitä vaalilautakunnan kokousta tarvitse erikseen alkaa pitämään, eli joutuisimme keskeyttämään taas kokouksen ja pitämään vaalilautakunnan kokouksen tässä tapauksessa. Kevyempi on tämän pöytäkirjan tarkastajien toiminen äänenlaskijoina. Eli pienen tauon jälkeen saa lukemaan, niin tulkaa pudottamaan lippu uurnaan. Eli kaupunginvaltuusto on suljettu Sipoon Suomen Kuntaliiton valtuuskunnan vaali. Eli ehdokaslistojen yhdistelmä. Numero
Kohta 8 loppuun. Kohta 9 kaupunginvaltuuston kokousaikojen ja koolehtuksumiskalan päättäminen vuodelle 2018. Eli kaupunginhallitus päättää kaupunginvaltuustolle, että kaupunginvaltuusto päättää yksi koko vuonna 2018 seuraavana maanantaina päivänä kello 16 alkaen. 22.1. 5.3. 14.5. 11.6. 10.9. 12.11. ja 10.12. Antaa yhteen kohdalla. Tarvittaessa kokous voidaan kutsua koolle tehtäväiseen. Kaksi kaupunginvaltuuston kokouskutsun julkaistua kaupunginvaltuuston sivuille ja alueille. Ja tähän ensimmäiseen kohtaan sellainen muutos, että 22.1. valtuuston kokous Kauhassalla, koska se ei voi olla vanhalla yhteiskoululla, koska täällä on presidentinvaalien ennakkopäätöstys. Keskustelu. Keskustelu päättyy. Hyväksytty. Kohta 10. Kohta 10. Sidonnaisuuksien ilmoittaminen. Eli tarkastuslautakunta on pitänyt kokouksen ja tarkastuslautakunta toteaa sidonnaisuusilmoitustilanteen 14.11.2017. Ja valtuutetut ovat saaneet esityslistaviin. Ja tarkastuslautakunta on hyväksynyt saatu sidonnaisuusilmoitukset ja saattaa hyväksytyt sidonnaisuusilmoitukset valtuustolle tiedoksi sekä päättää julkaista sidonnaisuusilmoituksen kuvaukset. Puheenjohtaja, ihan kysyisin uteliaisuudesta, että pitää antaa toteaa sidonnaisuusilmoitustilanteen, että jos käy sillä, että voittaa lotossa, niin minkä äkkiä se pitää täällä ilmoittaa? Onko hallintojohtajalla tähän päivämääriin, kuinka nopeasti pitää muutos ilmoittaa? Kiitos puheenjohtaja. Ei siitä ole mitään säädetty, että kuinka nopealla aikataululla, mutta tietysti mahdollisimman nopeaa. Sitä ei sitä päivitystä julkaista kunnan kotisivulla ennen kuin se on mennyt tarkastuslautakuntaan taas hyväksyttäväksi ja tarkastettavaksi. Eli käytännössä ei ole mitään ollut siihen. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, mukaan valtuutetut. Sen verran näistä ilmoittamisista, että kun siellä nyt on ilmoiteltu vähän sitä sun tätä, ja kun se henki on kuitenkin se, että ilmoitetaan sellainen asia siitä omasta yritys- tai muusta toiminnasta, joka voi vaikuttaa jollakin tavalla siihen tuottamustoimeen. Eli se lottovoiton saaminen ei nyt välttämättä ole sellainen, mikä pitäisi ilmoittaa. Eli olemme saaneet sidonnaisuusilmoituksen. Ja kohta 10. Kohta 11. Aloitteiden jättäminen. Valtuutettu. Menneinä vuosina kunnat keksivät tarvittavat ratkaisut itsenäisesti. Uudistukset ja rahoitus hoidettiin täysin kunnallisella pääomalla, joko omilla tai lainalla. Suuri osa kuntatalouden innovaatioista tapahtuu aivan samoin, mutta sen lisäksi olemme siirtyneet projektien ja hankkeiden aikaan. Kun silmäilette kuntien ja kaupunkien sivuja, ette voi olla panemassa merkille, että yhä enemmän varoja erilaisiin tarvittaviin uudistuksiin hankitaan projekti- tai hankerahoituksiin. Koska kyseistä rahaa ei myönnetä yksinomaan kunnan anomuksella hallinnoitavaksi, tekevät ne yhteistyötä kolmikkojen kanssa, joka mahdollistaa yhä enemmän ja laajemmin toteutettavia hankkeita. Kolmannen sektorin toimijoilta puuttuu useimmiten taito tehdä kyseisiä hakemuksia, mutta siihen perehtynyt henkilö suoriutuu tästä tehtävästä kokemuksensa ja
ja ammattitaitoisen perusteella saamme tehokkaa asiaa. Vapaaehtoisjärjestöistä taas löytyneen ammattitaitoa ja kykyä hankkeiden ja projektien käytännölliseen asiantuntemukseen. Esimerkkinä voisimme ajatella vaikka nyt keskustelun kohteena olevaa riippusillan korjausta juuri tällaisena kaupungin asiasta kiinnostuneen intressiorganisaation yhteistyönä. Myös urheiluseurat ovat varten otettava yhteistyötä. Sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän mielestä olisi aika organisoida nyt mainittua järjestelmää siten, että nimitetään tai palkataan hankepäällikkö, jonka tehtävänä on kartoittaa mahdolliset rahoituslähteet projektien tai hankkeiden muodossa. Ratkaistavaksi jää, onko hänen tehtävänsä olla vain hankkeen löytäjä ja sparraaja ja kenties siirtää toteutus kaupungin organisaatioon sitä koskevalle hallintosektorille yhdessä kolmannen sektorin toimijan kanssa. Tekemällä se on yhdenäköistä päivänä tänä vuonna ja allekirjoitukset. Kiitoksia. Kiitän valtuutettuja asiallisesta käytöksestä valtuutettuja. Sitten kaikille. Toivon teille itse kuullakin paikalla olevat